Casters, just listen. Ohjelma on viljaton, gluteeniton ja eläinperäinen. Kuuntele omalla vastuulla ja vanhempien seurassa. Suositusikäraja yli 100 vuotta. Keskustele oman lääkärisi kanssa, äläkä poista etikettiä ennen avaamista. Crossfittaajia, uskovaisia ja vegaaneja ei ole satutettu ohjelmaa tehdessä. Paitsi ehkä vegaaneja vähän. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen Musta lista. Musta lista. Tämä show nauhoitetaan Hertzin kauppakeskuksen kellarikerroksesta. Eli kun kävelet siitä Prisma ja ravintola Fat Lizardin ohi, niin siitä ennen Tokmannia tulee sellainen idän permuudan kolmio. Niin se kun imasee sitten kerrokseen -666, niin sitä kautta pääset tänne, eli Hertzissä ollaan. Mitä tahansa elektroniikkaa hankit, niin tsekkaa Elisan verkkokauppa. Nyt tammikuussa on tammiale ja muutenkin vuoden alku on hyvä ajankohta tehdä hankintoja, ja Elisan verkkokaupastahan voi ostaa laajasta valikoimasta tuotteet kuukausimaksulla. Joustuvat maksuvaihtoehdot jopa 36 kuukauden maksuajalla ja valikoima muuten kasvaa koko ajan. Eli jos Elisan verkkokaupan tammialesta löytyy vaikkapa telkkari tai soundbar, niin saat sen hankittua helposti. Viikon lista. Oikein lämpimästi tervetuloa meikäläisen tyrmään. Täällä taas listataan asioita ja vieras on nyt semmoinen, että ei varmaan esittelyitä paljon kaipaa, vai olisitko kaivannut? No siis voithan sä nyt jollekin kertoa, ketä mä oon. No Saarisen Niko. Saarisen Niko. Joo, toi on vähän sama asia, että jos kysytään joltakulta, että kuka on tasavallan presidentti. Niin jos ei siihen osaa antaa vastausta, niin sit on mennyt jossain. Siis pieleen. Nyt oli kova. Oliko? Oli, eli sä väität niin kuin, että mua ennen on niin kuin Jumala, Coca-Cola, Sauli Niinistö. Ja sit mä tuun niin kuin neljänneksi tunnetuin brändi. Joo, vahvasti siinä. Saulin kyljessä. Pidän. Tuutteko jopa ihan käsikynkkää? Voi olla, saattaa tullakin. Saattaa olla. Mennään. Hei, minkälainen listojen kuluttaja oot? Siis mä rakastan. Niin. Jumalauta, mä rakastan katsoa top-listoja. Joo. Okei, onko sulla jotain lempparilistoja? Siis listafriikki. Joo. Tiedätkö, mikä lista sieltä on kaikki? Joo, tiedän. Joo, ja sitten noin listat, missä itse joskus näkyy. Listoissa sä oot ollut? Hei, nyt jumalauta, jos sä esittelet mun jumalasta seuraavana. Mun podcast on ollut aika monellakin listalla. Sitten mä oon ollut joskus... Tommosilla listoilla. Niin, ja sit oon me joskus ollut listattunut Suomen turhin julkis. Ootko ollut? Oon. Siis mä taistelin aina vittu Johanna Tukiaisen kanssa ykköspaikasta. Mä en ikinä saanut... Kumpi voitti sillä? Johanna, mutta mähän en voita ikinä mitään, sä tiedät sen. Toi on ihan totta, mutta hyvä, että tossakaan ei ole sitä tullut. Et ole muuten voittamassa tätäkään, voin kertoa jo nyt, ettei tuu sitä yllätyksenä. Tässä ei ole oikeastaan voittajia tässä. Ootko valmis paneutumaan viikon listan pariin? Olen. Joo, täällä on siis vahingossa perseeseen sujahtaneet asiat. Ai, jännä aihevalinta sulla nyt tänään. Tämä jotenkin, tiedätkö, kutitteli itselläkin tuolla peräaukossa tämä aihe, niin ajattelin, että tämä voisi olla meille aika mehevä. Tämä on mehevä, ja siis voi olla, että jotain näistä niin kuin top 10 asioista on löytynyt munkin anuksesta. Se saattaa olla. Aloitetaan kuitenkin siitä, että mitkä on sinne sujahtanut ihan tahallaan. Niin aika monella naapuri. Naapuri? Niin. Siis se toi näitä, tiedätkö, vahinkoja aina sattuu välillä. Mutta siis miten naapuri vittu nussii sua vahingossa perseeseen? No mutta se on ainakin se tarina, mikä sille puolisolle kerrotaan. Aa niin joo. Niin. Naapuri tuli se sinne samaan hissiin. Mä vahingossa pyllistin vähän. Ja sit oli tosiaan... se oli joo. Sitten se oli vaan mun sisällä, enkä mä kehannut rimpuilla vastaan. Ei, nainen rakas, sitä kutsutaan raiskaukseksi. ihan kauheeta. Mutta onko se raiskaus, jos molemmat nauttii siitä? Ei. Niin. Toi on, kun niin. Toi erottaa nyt sitten sen siitä. Eli se voi olla joo. No sit on myös näitä perinteisiä, että on vaikka kaatunut suihkussa. ja siinä on sattunut olemaan se shampoopullo siinä lattialla. Sitä varten on olemassa ne telineet, mitkä laitetaan siellä suihkussa. Että ne on ne shampoopullot siellä ylhäällä. Että ei kävisi tällaista vahinkoa, että se kaadut suihkussa ja sitten tullaan se shampoopullo just siinä sopivasti alapuolella ja se sujahtaa. Siis mä en tiedä niin kuin, nythän mulla on siis niin kuin, koska kun mä harrastan seksiä, joo, niin mä harrastan nimenomaan tällaista. Joo. En niin kuin suihkussa shampoopullon kanssa, en. Mutta kuin ammollaan ihminen on, jos se vahingossa kaatuu shampoopullon päälle, niin et se menee sinne. No riippuu varmaan myös shampoopullon koosta. Se on muuten totta, onhan niitä matkakokoisia. Niin. On mullakin niin. Montakin jäänyt sisään joskus. Ei kun just mietin,
Eikö ne myös aika helposti eksy sit sinne? No voi olla. Sitten toisaalta niin kuin joskus, jos ei mahdu niin kuin toilettipussiin, niin se on helppo tapa kuljettaa. Niin ja siis myös ehkä salakuljettaa. Eikö nimenomaan, ei tarvi, niin kuin, katsokaa, eihän mä mene siitä niin kuin läpivalasun läpi. Ai kun sä menet lentokoneeseen? Niin. Anteeksi, mutta mistä sä sit meet? Enhän minä mene lentokoneeseen. Kyllähän siitä on se semmoinen kaari, mistä sä meet ja sit siinä on ne sedät hipeilöimässä toisella joo, puolella. Joo, mutta mä sulle sanoin, että ei muovinen samppuapullo kyllä ala piippaamaan. Eikö? Ei varmaan ala. Nyt mä tarkennan, koska joku, kun kuuntelee tätä oikeasti ajattelee, että on totta, niin mä nyt sanoin, että mulla ei ole kokemusta, mutta mä voisin veikata, että se ei niinku tunnista muovia. Niin, no, mutta toihan on myös mahtava tapa, että koska lentokoneeseen, niin sinne itse lentokoneeseen saa viedä vaan tietyn verran vaikka nesteitä. Mm. Niin sitten jos sä haluat ottaa vielä sen pienen määrän shampoota ja se ei ihan mahdu sinne sun toilettilaukkuun, niin sitten vaan... Joo, tai sit sä katot pankkitiliä, että olisiko sulla 20 rahaa, että sä voisit ostaa ruumalaukun. Mutta sillä 20 saa paljon kaikkea muuta. Niin, sillä saa kaikkea ihanaa pikkutavaraa sit taas persereijän kautta tuotua Suomeen takaisinpäin. Oliko meillä siellä 3 mitään? Ei, meillä on oikeastaan lisää loppukin tähän. Eikö, ja nämä on vielä, kato näitä että mitkä on ihan tahalleen sujahtanut. Aa. Ja siis muistatko tämän, kun Kaija K. kertoi, että heillä oli heidän bändinsä kanssa tällainen hauska juttu, että heillä oli aika pitkä kiertue ollut. Ja sitten se alkoi tietenkin tuntua jo vähän semmoiselta niin kuin tasapaksulta, niin sitten he ajattelivat, että jotain pientä twistiä pitää. Niin he laittoi siis kaikki niin kuin Marianne-karkit perseeseen sen shown ajaksi. Muistatko tämmöisen? Muistan. Ja siis oot kokeillut? Siis on meinannut. Tää on nyt siis tosi tarina. Meinasin Niko Saarinen on kokeillut. Ei ole kokeillut, mutta Niko Saarinen meinasi tehdä niin kuin, kun podcastiin pitää aina tuoda jotain lisää. Joo. Niin mä ajattelin, että mä olisin tehnyt Nikotellen podin silleen, että mulla olisi ollut niin kuin... Pätkispatukka. No ei pätkispatukka, vaan Marianne Karkki, koska mä mietin, että mikä twisti siinä on. Kato, että kivasti lähtee sulaamaan. Joo, ja kun sehän on myös semmoinen minttunen siitä ulkopuolelta, niin se kuulemma niin kuin kirvelee niin aika tavalla. Mutta siis niinku, sit mä mietin oikeesti, niinku, kun musta aina esimerkiksi sanotaan, että vittu mikä moottoriturpaa. No mietin, mitä niin mä nyt on tässä 3 minuutin aikana puhunut. Mutta mikä ajaa Kaija Koon kertomaan oma elämänkerta kirjassa, että sillä on ollut Marianne Karkki perseessä? Niin ja siis kun mun mielestä Kaija Koosta ei ole kuitenkaan missään vaiheessa tullut niinku epärelevantti. Niin. Koska sehän voisi olla se syy. Niin, et sitä vartenhan sinä olet laittanut kaikenlaisia asioita perseeseen ja sitten kertonut siitä julkisesti. Nimenomaan. Jos tuntut, että haippi laskee. Joo. Siis jos mietit, että miksi mä oon ollut 15 vuotta julkisuudessa, niin mulla on tasaisin väliajoja. Mä ja mun manageri ollaan silleen, että hei, mitäs me nyt laitetaan perseeseen ja kerrotaan lehdillä. Joo. Mut eli siis jotain tuollaista niinku minttusta tai semmoista, niinku mikä kirvelis, niin semmoista pitää laittaa, koska se pätkis patukka, niin se ei välttämättä oikein aiheuta mitään, vaan hyvää olon tunnetta. Niin ja sitten mä en tiedä edes niinku meneekö se. Että se vaan niinku sulaa. No, mutta eihän se nyt siinä matkalla sulaa vielä. No en minä tiedä. Miten lämmintä sulla on tuolla? Siis onhan se nyt lämmin. No lämmin, mutta te niin lämmin. No en mä tiedä, missä, niin kuin, mikä on se aste, milloin pätkis niin kuin, alkaa sulaamaan. No mutta jos miettii, että mikrossa vaikka, että sä laitat sen sinne, niin sehän ottaa silti siellä jonkun niin kuin puoli minuuttia tai minuutin, että se lähtee sulaamaan. Ja mikrossahan kuitenkin on toivoisin, että on vähän enemmän tehoja. Tai en tiedä tehoista, mutta lämpötiloista. olla vähän enemmän. En uskalla noista sun tehoista. Täällä on aika mielenkiintoisia tarinoita, että mitä kaikkea ihmiset on kokeillut. Nämä on siis mennyt ihan tahallaan, joo, ei todellakaan vahingossa. Mä veikkaan, mikä sulla on siellä. Joo. Onko kala? Katsotaan, mitä täältä löytyy. Itse olen käyttänyt sopivan paksua, kiinteäksi pötköksi kieritettyä sukkaa, ja sitten olen laittanut sukan sellaiseen pehmeään läpinäkyvään muovikelmuun ja reilusti liukastetta päälle. Olen myös tehnyt tämän heti ison kakan jälkeen, kun reikä on erityisen pehmeä ja lisäksi tavallista herkempi. Tämä oli aika tarkka. Onko toi nauttiminen vai kärsiminen? En mä tiedä. Varmaan toi ilme. Siis nahutin. Mutta siis niin kun onpahan ihmiset luovia. Tiedätkö, että jos tulee semmoinen olo, että nyt mun on pakko. Niin. Mutta mulla ei ole mitään, niin kuin mikä sinne ehkä, silleen, tai no mikä on, niin kuin, että mä nyt voisi sanoa, että dildo on ainoa oikea. Niin toi on niin kuin luovaa. Niin ja kyllähän tästäkin nyt, kun alkaa nopeasti skauttaamaan, että mitä kaikkea tässä olisi ympärillä, niin aika monet tästä kyllä lähtisi, varsinkin liukkarin kerran. No menis. Kohti synkempiä aikoja. Joo, mutta siis toi on oikeasti niin kuin, toi on kiva. Mun mielestä toi on niin kuin, kiva. Niin, tai siis silleen kun mä mietin, että jos se niin kuin vaikka, kaikkihan ei pysty kavereiden kanssa silleen puhumaan niin kuin tollasista. Joo. Että ei vittu, että rusautinpa eilen dildon perseeseen. Mutta jos sä meet friendille silleen, että hei käärinpä eilen sukan elmukelmuun ja pistin sen paskan jälkeen, kun oli reikä ammollaan, niin mun mielestä toi tarina on hellyyttävä.
Okei, en olisi hellyyttäväksi heti ensimmäisenä tuota sanonut. Mä olisin silleen vaan, että vau. Rehellinen ainakin. Niin, että vau, kai sitä kuvasit ton TikTokiin, että pennutkin oppii niin kuin tyydyttämään itseään, koska kaikiltahan löytyy kotoa oletettavasti sukkaa ja elmukelmua. Niin. Joo. No toi on kyllä ihan totta. Mm. Joo. Ja toi on myös aika kiva tommonen keskusteluavaaja. Että sen jälkeen mikään ei ole. Mikään ei tunnu enää miltään. Tuomisen Karolina, terve. Tarina eiliseltä. Tolla. Tuut se tolla yleensä sisään. Joo. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Okei, tää oli hyvä. No, täällä on sanottu myös, että vaihdekeppi, porkkana, banaani, palsternakka, muna, koiso, kesä, kurpitsa, kurkku, löylykauha, shampoopullo. Vaihdekeppi on paras. Näin on sanottu. Mitä luulet? Siis kai mulla on ajokorttia. Mut ei sitä vaadita siihen. Ei, että mä voin sujauttaa perseeni. Mutta siis niin. Se on se, millä niin kun mä vaikka pakittaisin. Oot se siis aloittanut kuitenkin autokoulu? Etkö siis se on aloittanut? Se on nyt kesken ollut 1,5 vuotta. Ja nyt sen kysyt, että onko se vaihdekeppi se? Niin, onko se se? Niin kun, vai onko mä joutunut käyttämään sitä? Nyt on tosi paha sanoa, että miten sä oot sitä autoa ajanut, mutta se on se, millä vaihdetaan vaihdetta. Ah, se! Se on se sauva siinä keskellä. Joo, no sehän on kiva. Niin. Taiko siinä on semmoinen pieni nyppylä? Niin, nuppi. Niin, no, mutta se on aika semmoinen niin kuin dildon mallinen. Riippuu tietysti myös vähän autosta. Niin, riippuu, mutta ei kaikissa ole sitä. Siksi mä en tunnistanut. Osassa on myös semmoinen tosi pieni nyppylä. Ja siis automaattivaihteet. Mutta kyllä siinä kuitenkin pitää niinku joku olla, kun vaikka se olisi miten automaatti, niin sun pitää kuitenkin niinku jotain lirvasta. Eikö niin sitä. Siinä on? Niin, sulla on tuota, sinuna, niin jos meinaat ajaa sitä autoa, niin kävisi ehkä ihan alusta lähtien sen tuota autokoulun. Ja siis nyt oikeasti aatelkaa raukat, että mä oon ollut liikenteessä. Mulla on ollut ajotunti. Minun pelottaa ne jälkikäteen kaikkien puolesta, jotka on ollut samaan aikaan siellä liikenteessä. Joo, mutta tiedätkö sä mitä? Mulle ei annettu Helsingissä mahdollisuutta ajaa, niin mä olin Turussa. Mutta kuitenkin Turkukaan, niin ei se mikään ihan pieni paikka ei ole. Ei se ole pieni paikka, mutta onko siinä sitten, niin kuin tiedätkö sä, henkilövahingoilla ei niin väliä? No turkulaiset tietysti, niin onhan siellä varaa varmaan kolailla. Että toisaalta, mutta mikä on sitten seuraava paikka, niin varmaan Keravallahan sä oot sitten vietäis. Niin voisi olla. Niin, no joo. No mutta mitäs mieltä oot näistä niin kuin hedelmistä ja vihanneksista? Siis mä oon kuullut, että tosi moni koklaa noita. Että kuuluuko se niinku nuoruuteen? Mutta eikö sitä myös sit niinku kehoteta, että ne pitää päällystää jollain? Ne pitää päällystää ja pestä. Joo. Mutta siis mä en oo ikinä... Kummassa järjestyksessä? En minä tiedä. No varmaan ekana peset ja sit kortsu siihen. Hei, sä oot nyt täällä antamassa seksuaalivalistusta. Nuorille ihmisille. Ai minä? Jos tää on nyt se niinku nykypäivä, että se on jossain yhteiskuntaopin tunnilla, niin on tää ihme. Yhteiskuntaopin tunnilla, kun nykyään käydään näin. Ei, missä sä lopetat? En minä tiedä, siitä on niin pitkä aika, kun mä oon ollut koulussa. Mutta siis mä oon kuullut, siis tosi monihan niinku, esimerkiksi mun eksät on hirveän moni niin pannu vaikka niinku vesimelonia. Vesimeloni? Niin. No totta, voihan sitä tietysti kovertaa niin. Ja tehdä sitä. Ja sit mä oon toi kurkkujuttu, niin mun mielestä se on aika normaali. No, mutta se on myös, kun ne on sen mallisia, niin se tekee siitä ehkä semmoisen normaalin. Se olisi vaikeampaa sitä niinku vesimelonia. Niin. Lähtee niin kuin sellaisenaan. Laittamaan, joo. Ja sit onks siinä, tiedätkö sä, pienestä pitäen, kun istut kärryissä, ja sit katot, tiedätkö sä, kun kaupathan alkaa aina heviosastolla, niin sit se on niin kuin jotenkin iskoutunut päähän. Niin sattumaako, että kaupat alkaa heviosastolla? Totta muuten. Ei sille kehoteta ihmisiä syömään niitä vihanneksia. Joo, totta. Mutta siis mun mielestä niin kun en itse en uskaltaisi, enkä ole ikinä siis tehnyt. Mm, En ole kokenut, kato. Mulla on niin huono tuuri, niin sit mä olisin just se, ketä on jossain Hartmanin päivystyksessä silleen, että anteeksi. Voitteko ottaa ton porkkanan niin. Pois? No porkkana on vielä jotenkin niin pieni, että kai se sitten menisi vaan. No riippuu porkkanasta. Kyllä me on nähnyt ihan valtavan kokoisia porkkanoita. Toikin on muuten totta. Mm. Ei saisi yleistää. Niin ei saisi taas päästään siihen, niin muistakaa. Ei saa yleistää. Tämä oli mun mielestä jotenkin aika villi tämä löylykauhan varsi. Joo. Onko sehän kova poika saunomaan? Mä oon kova poika saunomaan ja siis mun yksi kaveri, hän on kylläkin etupuolelleen sitä laittanut. Niin mä tiedän, että se on kai käsittääkseni aika moni. Niin kuin käyttää sitä hyväkseen. Oikeesti? Joo. Onko se sitten silloin niin kuin saunomistilanteessa, että kun se nyt vaan sattuu olemaan ainut semmoinen niin kuin aika lailla sopiva siihen niin, tarkoitukseen? Niin mä luulen, tiedätkö, että kun meet saunaa ja vähän paikat alkaa rentoutuun. Niin. Ihmiset... Vähän venyttelet siinä. Mm. Niin mun mielestä toi ei ole outo. Toi ei ole oudoin kodista löytyvä asia, minkä voit tunkea sinne. Mikä voisi olla semmoinen tosi outo? No en mä tiedä, sit jos se menee, tiedätkö sä, niin kuin, että vaikka
En, vaikka viherkasvi. No viherkasvi on tosi outo, tai sitten jääkö sä joku korkinavaaja. Mm. Tän on riippuu no, kummalla päällä. Herra Jumala. Niin. Mutta se kuulostaa vähän vaaralliselta. Se kuulostaa vähän vaaralliselta. Joo. Ja sitten noi, mitä oot varmaan sinäkin kuullut just noista kaloista, mitä tykätään laittaa. Joo. Niin se veti joku ahven, kun sillä on ne piikit. Siis kun mä en tiedä, onko tää urbaani legenda. Mm. Onko joku oikeasti, mutta mä oon lukenut tosi monta uutista. Mä oon myös kuullut, että on näitä tällaisia kaloja, jotka niinku on itekseen, tiedätkö, vaan hypännyt. Sinne. Ai mennyt. Joo. Mä en usko aina, kun mä näen. Niin, meidän kanssa vähän veikkaan, että kyllä se on itse laitettu sinne. Ja sitten, niin, sit, niin. Tiedätkö, kun siinä on edelleenkin se, että jos sä mietit oikeasti, tämä on hirveä aihe jotenkin nyt puhua, mutta normalisoidaan, persereikä, niin ei sinne vaan mene asiat. Mä olen ollut niinku, niin, sinne laitetaan. Mä oon ollut 36 vuotta homoseksuaali, niin mulla, siis mullakin on edelleen tänä päivänä niin kun työmaa saada sinne niin kun aito ehtä kulli, niin saatis sitten, että mulla niin kun ahven parvi pystyisi vaan uimaan sinne ilman, että sitä ei ole niin kun mitenkään revitetty auki niillä. Niin, niin. Se ei ole mahdollista. No toi on jotenkin loogista. Niin, niin mä en usko yhteenkään ihmiseen, ketä menee niin kun, että vahingossa meni. Se ei mene vahingossa asiat. Kyllä mä lähtisin tuolle ihan samalle linjalle. Siihen niin kun toiselle puolelle saattaa mennä. Tietyille ihmisille niin saattaa mennä vahingossa asioita, että se on paljon venyvämpi. Okei, mulla ei ole sitten taas siitä puolesta mitään hajua. No me voin sitten tuoda sitä näkemystä tähän, niin saadaan sille ihminen molemmilta puolilta niin käsiteltyä mukavasti. Yksi kans, mikä on mun mielestä vähän villi, on vispilä. Nyt ei tietysti tiedä, niin kun, että puhutaanko sellaisesta niin kun, tämmöisestä vispilästä. Siitä me en tiedä yhtään, millä nimellä niitä kutsutaan, vai sitten semmoisesta, missä on semmoisia pieniä nypyköitä. Niin toi, minkä sä ekana kuvailit, niin sehän voisi tuntua jotenkin ehkä hyvältä, kun sä laitat sen ekana niin työnnät ja sit se vähän niin kuin aukeaa siellä sun sisällä. Niin. Nyt tuli myös semmoinen, että onkohan ihmiset kokeillut niin kuin ilmapalloja. Että tiedätkö, laittaa sen niin kuin tyhjänä sinne sisälle ja sitten joku toinen puhaltaa sen. Hei, mutta toi on vaarallista. Niin on. Ihan salee. Mieti, kun se räjähtää siellä. Älkää kokeilu. Siis mä oon jotenkin niin tosi herkkä mun niin kuin Anuksen kanssa, että en mä sinne niin kuin vaan silleen lähde kokeilemaan mitään asioita. Joo. Et mä oon sitä mieltä, niin kuin, että mä voin uhrata yhden mun sormen, jos mä haluan kokeilla tiedäksä, että irtoako se, jos mä laitan sen niin kuin renkaana sirkkeliin. Mutta mä en oo valmis laittaa mun Anusta pientä söpöä nypykkää mihinkään niin kuin tommoseen. Joo. Kyllä mä ymmärrän, ja sehän on niinku aika varmasti myös niinku suojelukohde. Niin, on siis museokamaa tässä vaiheessa. Joo. Täällä on vähän lisää tällaisia erilaisia kokemuksia. Laitan vielä lakkapullon, on kuulemma epämiellyttävän kylmä aluksi, ja xylofonin kapula. Mikä on xylofoni? Sanotko vielä kerran? Xylofonia. Xylofonia kapula. Xylofoni. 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 Syfiliskapula. Mun äiti on puoliksi norjalainen. Siellä laitat aina ton biitin. Eikö laitan oikeasti? Mun äiti on opettanut mulle, tai en mä tiedä, onko se mulle ikinä opetettu edes tämmöistä sanaa. Mutta muistan vieläkin, kun ollaan käyty keskustelu seesteisestä. Ja tosi monelle se tarkoittaa sitä, että joku on semmoinen niinku rauhallinen tilanne esimerkiksi. Niin pystytkö vielä kertomaan, mitä se sulle tarkoittaa? Mulle seesteinen tarkoittaa niinku pesemätöntä persettä. Kiitos. Ja mä uskallan väittää, että mun äiti on opettanut mulle näin. Joo. Se siis vaan niinku hyllytät kaiken sun äidin syyksi. Kyllä, niin kuin tällaiset, mikä tulee niin kuin suomen kieleen. Siis raukkaparka. Minä vai äitini? Äitisi. En kai mennyt. Mutta mä en nyt saanut vastausta, että mikä se kapula on. No siis me ainakin käsitän, että se on tietkö semmoinen ohut keppi, missä on sitten semmoinen pallura siinä päässä. Pystytään. No mutta toi on ihan tommoinen niin kuin ihan keveä. Perus. Joo, niin. Perus. Vähän niin kuin tikkarin laittaisi. Vähän sama asia. No sitten täällä on oltu myös sitä mieltä, että kesäkurpitsassa on aika hyvät muodot ja tekee hyvää. Nuorena likkana umpipuinen maatuska oli kiva pistää yöksi. Eli siis se on niin kuin laitettu talteen. Mutta maatuskassahan on se kiva, kun siinä on niitä erikokoisia mummoja. Niin, että sit mut koko yöksi. Niin, mutta toi kuulostaa vähän kans epähygieniseltä. Niin kuulostaa. Mä oon siis... Tiedäksä, mä en tiedä, onko tääkin urbaani legenda, mutta mun mielestä joku radiojuontaja on joskus kertonut mulle, että siis ne oli ollut jossain mökillä ja ne oli laittanut, tai vahingossa, ei se nyt ole vahingossa, niin ne oli laittanut niin kuin HK:n sinisen yhden kundin perseeseen. Joo, ja kun sehän se on aika monen jutikki. Niin, ja sitten silloin oli, niin kuin, niin silloin oli sulkialihakset surkastunut. Elikkä, eli siis... Että se oli mennyt niin kuin, että tiedäksä, niitä ei se ole enää. Niin. Kun se jää siihen, niin kun mieti koko yöksi, kun ne on sammunut.
ja sitten alkaa falskaamaan. Niin, niin mä en ehkä uskaltaisi, niin kun on sitten minkä kokoinen maatuska tahansa, niin koko yöksi. Niin, että vaikka olisi se ihan pienin siellä sisällä. Niin, vaikka olisi se kaikista niin. pienin. Koska sitten on loppuelämän ripuli, saattaa olla. Se voi olla hyvin paljon mahdollista. Niin, toi on ihan kauhea tilanne. Toi on, no sitten täällä on aika villejä kanssa, niin töpselin johto. Onko nämä nyt niinku tarkoituksella? No, tarkoituksella vahingossa. Paha sanoa enää tässä vaiheessa. Mutta onko tämä nyt se top-lista jo? No, tämä on kokonaan top-listaa. Aa, joo, eli... Tässä on hirveän vaikea näistä sanoa, niinku, että mikä on ykkönen ja mikä on kakkonen. Mutta niinku, töpselin johto. Niin. Tosi villi. Eikö ookin? Ja vähän pelottaa se, että kun niinku sähkö ja sitten vesi, niin nehän ei oikein kuulu yhteen. Ja ihminen on tosi vahvasti vettä. Niin, että tulee sähäri. Niin. Niin, siis mä en tiedä oikeasti. Että kyllä mä niinku uskaltaisin väittää, että kotoa löytyy aina joku asia, mikä voisi olla parempi kuin niin. sähköjohto. No kyllä meinkin sanoisin. Joo, ihan vaikka siis tiedätkö joku kaukosäädin. Kaukosäädin mistä esimerkiksi. Mistä tulikin mieleen. Niin mistä tulikin mieleen. Mut nyt mä oikein, eikö nyt kun noniin. Sanoit ton ääneen, jumalauta, mietipä hotellihuoneita, vittu niissä ei ole ikinä kaukosäätimiä tallessa. Nehän lähtee jonkun matkaan siellä niin. ja tiedät kyllä mitä kautta. Ei, ja siis vielä hirveämpää on se, että jos siellä on se kaukosäädin vielä tallella, niin mitä kaikkea sille on tehty. Eikö tämäpä muuten. Niin. No ei kannata koskea sitä. Ei kannata koskea. Eikö toi ole vähän sama kuin hotellihuoneista on sanottu, että jos siellä on vedenkeitin, jep. niin sitä ei kannata ikinä käyttää, koska siellä ihmiset pesee alushousujensa. Joo, siis mä oon näin kuullut kans. Joo. Ihan hirveätä, mutta sitten toisaalta kun mietit järjellä, niin aivan helvetin kätevä tapa. Niin mieti, kun sä laitat ne sun käytetyt pikkarit alushousut sinne, sit laitat vaan höpinää tötteröä. Ja sen jälkeen ne on valmiita. Sen jälkeen ne on valmiita ja mä en ehkä niin kuin, jos mä lähden vaikka yhden yön reissuun Suomen sisällä, mut mieti, jos sä oot vaikka niin kuin 7 päivää Alaniassa, Turkissa vähän ryyppäät, joo. siinä tulee märkää pierua, niin kyllähän siinä jossain kohtaa, kyllähän sä nyt mieluummin peset ne, jos ne niin kuin kätevästi saa vedenkeittimeen, niin mikäs niin. siinä? Joo, ja sit jos mietitään vielä, että jos on ollut tämmönen pieni poikien ilta taustalla ja ollaan laittu sitä HK-blöötä sinne koko yöksi ja falskaa koko reissuajan, niin siinä vaiheessa niin varmaan useamman kerran päivässä pitää pyöräyttää tämän pyykkikoneen. Eli tässä tapauksessa sit se vedenkeitin. Mm. Mutta eikö siis, sulla on tällainen niin kuin pieni alusvaatteille ja sukille tarkoitettu tämmönen vähän niin kuin pesukone, niin. joo. Ja jos nyt kysyt, että onko mun ystävät hommannut sen, että just, että mun niin perse jotenkin valskaa niin meidän yhteisillä viikonloppureissuilla. Joo, se olisi ollut just seuraava joo, kysymys. Joo, niin ei. Vastaan nyt sulle, että näin ei ole. Joo, okei. Okay. No kiva, että saatiin nyt tähänkin, kun tämä on oikeasti vienyt multa siis yöunet. On jo, monihan tätä miettinyt mun IG-ssäkin aina DM-ää, mutta en ole vastannut, mutta nyt kerroin. Joo. No mutta kiva, että jaoit nyt tämän tiedon. Sitten täällä on tämmöinen kuin pistooli. Ensinnäkin se, että keneltä löytyy kotolta ja toisekseenkin, niin miksi? Mä oon nähnyt pornovideos. Joo. Niin sillä päällä vähän. Mutta vaan vähän. Niin vähän. Kutitellaan. Vähän kutitellaan. Että kai siinä on joku semmoinen, tiedäksä, vähän niin kuin alistava fiilis, mutta niin. Tuo mä vähän niin kuin ymmärrän. Mä annan sympatiaa ihmisille, ketkä itse tyydyttää itseään niin kuin pistoolilla. Kunhan tarkistaa, että siellä ei ole luoteja. Niin, no, mutta mitä jos siihen haluu, tiedätkö, just semmoista vähän pientä jännitystä? Että siellä, hei hyi, en mä ilkeisi. Sitten pitää vähän miettiä, että mistä pitää kiinni. Niin. Että ei tule liian mukavaa. Vai mikä se on se revolveri? Revolveli. No, niin onko sunkin äiti norjalainen vai? Niin. Hän on ruotsalainen. Hän on ruotsalainen. Niin, niin siinähän on, kato, se kun pyöräytetään. Joo. Sehän on se venäläinen ruletti. Niin. Joo. Että sinne voi, laitetaan niin. yksi sitten. Se voi olla sitten joku yksi kaunis kerta, kun se on viimeinen. Niin, no, mutta sitten pitää vaan niinku katsoa ensin, että on tyytyväinen ennen kuin se tapahtuu. Totta, että kuolee sitä ainakin onnellisena. Niin. No sitten on silmälasit. En tiedä, että kuka oikeasti laittaisi omat silmälasinsa tai kaverin silmälasit ylipäätään. Mun mielestä kaikki tuommoinen, missä on lasia. Täällä on myös mainittu tuoppi. Ja sitten hehkulamput on kuulemma kans niin tosi vaarallisia. Koska mieti sitten, kun se säpä löytyy sinne, niin sitten on helvetti irti. Mutta siis silmälasit mä laitan niin kuin samaan kategoriaan löylykauhankaan. Että se on ihan ok. Ai silmälasit. Siis tiedätkö, kun sä oot vaikka sohvalla ja sit siinä niinku katot TV:tä ja sit sulla on niinku tosi usein ihmiset, kenellä on silmälasit, niin sähän syöt niitä niinku, mikä se on? Sankaa. Sankaa. Joo. Niin voihan joku vähän alkaa sillä sangalla niinku kokeilemaan reikää. Se just jotenkin niinku laitat nää yhteen, että se, että se vähän niinku livot sitä tuossa sun niinku suulla, niin sitten se niinku alaa suulla kanssa.
Niin, totta kai sä vähän niin kuin kostutat sitä ekana. Ja niin. Sit vaan laitat sinne. Mutta saat siinä sit niinku mitään iloa, kun sehän on tosi kapone. Hei, kiitos kysymästä. En tiedä, en ole kokenut tätä iloa, mutta sanon, että mä ymmärrän. Sehän vasta sait silmällä siinä. Niin, sainkin. Miksi mä ne hommasin just niin. Tätä varten, että mulla on aina kädessä joku. Niin, no sitä myös mietin. Niin. Tiedätkö, mäkin kun teen aamuradioon, sitä vartenhan mä otin ne lastit, niin kato, se on biisien välissä aina mukava. Joo. Saa hyvän mielen jostain. Niin. Ja jos ei spiikit kulje, niin jostain sen aikaa ohjata. Sitten on myös annettu tämmönen kuin leluauto. Ei ole varmaan oma. Mieti, kun se ei toinen sun oman lapsen leluautoa. Mm. Niin. Mutta siis kyllä mä sanon, ihmiset on luovia. Ja niin, ja se on myös ihmiskunnan hienous. On. Joo. Mutta siis niin kun, kuka, niin kun mä koitan koko ajan miettiä näitä tilanteita, että tiedätkö, sä oot vaan niin kiimassa, että sit sä haluat. Sinne pitää vaan saada jotain. Jotain. Niin kuin kiimassa saat olla, että sä oot vaikka lastenhuonetta siivoamassa. Sit sä oot silleen, että hei mä otan nyt Niilon pikkuauton, että mun on pakko vähän revittää mun anusta. Ai kauheeta, ja mieti kun se on vielä joku paloauto. Niin. Missä on paljon niitä. Niin. Niin. Mm, tai joku Batmobiili. Se menee vaan toiseen suuntaan. Voin kertoa, siinä on niin paljon niitä siivekkeitä. Niin, että se ei tule sit ulos. Joo. Niin jokuhan tuossa on tilanteen. Joo, ei mut just toi, että mikä se on se tilanne, että sä oot silleen, että tää on nyt se niinku ainut asia, mikä, ja missä vaiheessa, niinku, mitä jos sä vaikka unohdat sen, että sä ootkin jo laittanut sinne, ja kohta se on niinku joku joulupukin säkki, sieltä alkaa vaan niinku timahdella asioina. Niilon kaikki. Niilon kaikki lelut. Äiti, voitko vielä tuhnasta kerran, kun sieltä tulee koko ajan jotain? No äiti pierasee vielä kerran. Tätä on etitty. Nyt äiti, sä löytät. Äiti, missä mun automatto on? Se on siellä, missä se autokin oli. Mutta se ei nyt tähän ole tulossa. Joo, se ei nyt tule. Okei, no sitten vielä viimeinen, mikä on sullakin varmasti joka päivässä käytössä, niin puhelin. Tekisikö mieli? No ei tekisi mieli, mutta mä ymmärrän. Taas. Se onkin tosi ymmärtäväinen. Eikö pitäähän sitä koittaa ymmärtää. Siis niin kun, mä ymmärrän, siis kyllähän se pentuna, tai mä muistan ainakin kun sai Nokian 3310, niin kyllä mä kokeilin, että mahtuuko se niin kun kokonaisuudessaan mun suuhun. Joo. Ja sitten ehkä se vähän niin kuin suulla tarkoitat? Yläsuuta. Joo. Joo. Niin kyllä mä ymmärrän, että kun mä en ole ollut sit lapsena niin luova, että niin. Jotkut voi olla vähän luovempia mua, että ne sit, tiiäks, kokeileekin vähän toiseen suuhun. Joo, mutta sä oot sitten aikuisiällä, niin susta on tullut luovempi ihminen. Ohon. Joo. Joo. No toi on aivan mahtavaa. Musta tuntuu, että tällä listalla päästään jo aika pitkälle. Ja tästä saa ehkä jotkut ihmiset niin vähän, että jos sitä omaa luovuutta ei löydy, niin sit tosta saa vähän ideoita. Eli oliko se tossa? Joo, tossa oli toi lista. Okei, no sit mä kerron, mikä on ollut oudoin asia, mikä mulla on. Tää ei oo mikään, mä oon kertonut tää aikaisemmin, mutta siis niin kuin puuterihuisku. Niin mun mielestä tommonenkin niin kuin... Se varmaan kutitteleekin vasta. En mä pistänyt sitä tietenkään karvapää edellä. Siis toinen, se pidit sitä niin kuin siitä, mutta sitähän se on vaan niin kuin keppi. Niin, keppi justiinsa, mutta sepä niin kuin, että kyllähän ihmisellä, että tää on tapahtunut siis kerran, kun mä oon ollut meikkituolissa. Siis ja vahingossa. Ei ollut vahinko, mutta siis... Istuit siihen, kun se meikki sutii pystyssä. En, siis joo. Mä vähän niin kuin panin sit sen maskeeraajan kaa. Joo. Joskus niin kuin... Vähän niin kuin, sekin oli vahinko. Se ei ollut vahinko, mä seurustelin sen kaa. Joo. Mutta me niin kuin lämmiteltiin sillä puuterihuiskulla. Niin ajattelee, että näinkin yllättävä tilanne, niin aina löytyy joku vähän niin kuin pitkulaisen kepinmallinen juttu. Mm. Et siinä ei tarvinnut, tiiäks, ei mun tarvinnut alkaa miettiä, että no mikä vittu me laitetaan sinne, tiiäks, meikkipaletti vai joku, niin kun aina löytyy joku pitkulainen. Joo, ja siis sitä vartenhan vaikka toi Harry Potterin taikasauva, niin se on tosi suosittu. Se, nehän nyt trendaa. Joo, trendaako? Joo, TikTokissa kaikki unboxaa niitä. Oikeesti? On. Jumalauta, pitää saada itsellekin sauva. Listojen lista. No hei, oot se valmis menemään listojen listan pariin? Listojen listan pariin? Joo. Tämä on, niin vielä, tämä on vielä upgradeattu versio. Okei, eli toi oli niin vasta lämmittelyä. Toi oli vasta lämmittelyä. No kyllä se tiedät, että toi on just niin kuin itsekin kerroit, niin puuterihuisku, niin se on pelkkää lämmittelyä. Nyt on tullut tarinoita, nyt täällä on jännittävimmät hautajaiset. Niin nyt voitaisiin vähän tsekkailla, että mikä ehkä olisi itselle se kaikista toimivin, koska se on hyvä miettiä, että millä tavalla sitä haluaa tulla haudatuksi. Täällä on tämmöinen tiibetiläinen taivashautaus. Tiibetiläinen ilmahautaus tai taivashautaus vaikuttaa tylyltä, mutta se on ikiaikainen perinne, joka pohjautuu Tiibetin buddhalaisuuden uskomuksiin. Kuolema nähdään kahden elämän välisenä siirtymävaiheena, ja vaikka se on kokonaisuudessaan merkittävä ja pyhä prosessi, muuttuu itse ruumis kuoleman hetkellä turhaksi. Se tarjotaan lahjaksi korppikotkille, joiden Tiibetissä uskotaan kuljettavan sielut kohti seuraavaa jälleen syntymistä. Taivashautauksen suorittaa tehtävään erikoistunut ammattilainen,
joka leikkaa ruumiin pienempiin paloihin. Hänen työntekijänsä hakkaavat palat pehmeäksi massaksi ja sekoittavat luut teehen ja jakin maitoon tehtyyn tsampataikinaan. Sitten palaset kannetaan korkealle sijaitsevaan avaralle taivaushautausmaalle. Jos niin sanottua ruumiin rikkojaa ei ole saatavilla, viedään ruumis vuoristoon kokonaisena. Omaiset ovat usein paikalla seuraamassa hautaamista, eli siis katsovat vieressä, kun korppikotkat syövät ruumiin. Miltä kuulostas? Kiihotuitko? Hei, yäk, en kiihottunut. Toivottavasti, että sinäkään sä kyllä luit sen jotenkin niin intohimoisesti, että vähän niin kuin, toi on hirveätä. Ei tiedä, että mä en uskaltaisi kuolla ikinä. Ei siis se vaan niinku jatkaisit elämistä. Mä vaan jatkaisin elämistä. Toi antaisi mulle ehkä niinku tiibettiläisenä sen mahdollisuuden tiedäks, että mun sydän ei pysähtyisi ikinä, koska mä pelkäisin kuolemaa niin paljon. Joo, eli et ole nyt ainakaan liittymässä Tiibetin buddhalaisuuteen. Ihan mun mielestä niinku kaikki, niinku periaatteessa joo, mä ymmärrän, että jälleen kerran ihmiset on luovia. Niin. Ja tämähän on kiertokulku. Joo. Mutta se, että niinku sukulaisena mä vaikka niinku kattoisin, että joku niinku mun sukulainen niinku korppikotkat syö, niin aika niinku brutaalia. Toi on aika erikoinen rituaali. Siis todella. Mutta toihan ihan sama, niin kun, että jos sulla on vaikka joku tosi rakas lemmikki, sanotaan vaikka joku koira, niin totahan voisi jotenkin vähän soveltaa siihen, että sit toiveena on, että sen jälkeen kun aika sinusta jättää, ja jos se koira jää vielä henkiin, niin että sit niin kun sun ruumis paloteltaisiin, se koira saisi sitten niin kun safkata sut pikkuhiljaa siinä vaikka seuraavan vuoden aikana. Siis miten musta oli niinku ok puhua kaikkea niinku noita äskeisiä, mutta nyt mulla tuli niinku sille raja vastaan, että mä en löydä enää sanottavaa. Siis me en ole koskaan aikaisemmin ollut tämmöisessä hetkessä, että Niko Saarisella ei ole sanottavaa. Niin. En mä tota noin, siis en mä jotenkaan, no mullakin Raukalla on ollut pikku chihuahuaita. Niin. Niin mä mietin, että ajatteleko jotka on kaapattu. Niin, jotka on kaapattu, niin ajatteleko nekin alkaisi mua niinku kaluamaan. Mutta sehän olisi siis monen vuoden prosessi. Sehän olisi. Joo. Nehän syö semmoisen tämän verran niin kerralla. Että mä olisin siinä niinku läsnä sitten kuitenkin heidän arjessa ehkä jopa pidempään kuin mitä heidän elinikä niinku kestää. Sekin on ihan totta. Niin. Mutta minnehän sitten ne niinku jämät vietäis? Tai että kelle ne syötettäisiin, koska nehän sitten ei niinku enää kuuluisi tähän niinku hautaukseen? Niin, en tiedä. Mä en ole siis miettinyt tätä tarkemmin koskaan. Et oo. En ole miettinyt. Joo. No nyt on korkea aika, tiedätkö? Nyt on korkea aika, mutta siis mä ymmärrän ton. Siis mäkin, okei, okay, tää niinku mikä... Ymmärrät yhtäkkiä. Ei, jumalauta! Älä pidä mutkia suoraksi. Mä ymmärrän sen, että uskotaan näin, että sitten ne korppikotkat niin kun periaatteessa, tiiäksä, kun ne vaikka, minä vittu tiakkainen paskan mukana sit paskoa sua ympäri niin kun Tiibettiin, niin mä ymmärrän sen, että periaatteessa sit ajatellaan, että sä oot vähän niin kun joka puolella ja nouset uudestaan. Op. Niin mä ymmärrän ton kohdan. Joo. Mutta miksi se pitää tehdä niin kun sukulaisten edessä? Niin, siis toi oli mun mielestä vähän brutaalia, että niinku pilkotaan ja sitten susta tehdään niinku joku saatana niinku leipätaikina. Joo, ja sitten niinku liemiä. Niin. Mutta ihmisiä on hirveän paljon erilaisia. Sami Kurosen sämpylät sai just ihan uuden merkityksen. Mitä hän on niin pilkkonut? No ei, kun se varmaan itsensä jossain vaiheessa. Aa, niin joo, niin, justiinsa. Ne ei olekaan hänen kehittelemä resepti, kun se on vaan Sami Kurosta sisällä pitämään. No joo, eiköhän me jätetä tiibetiläiset rauhaan. Entä sitten, jos periaatteessa tähän nyt heitetään, niin tuuks sä sitten meidän elämään, niin kun sullahan on nämä jokavuotiset joulutortut? Joo. Niin sä tuut joulutorttuna. No siis kyllä. Tai no käytännössä torttunahan kuljet nyttenkin. Kyllä mä aion siis ilmestyä joka joulu ihmiskunnalle. Niin. Joo, tortun muodossa. Tortun muodossa, se on hyvä. Ja sen jälkeenhän sitten tulee niinku uutisotsiko, että Karolinen Tuominen ilmestyy joulutorttuun. Niin. Joo. Kun teet Jeesus aina välillä ilmestyy paahtoleipää ja muuta, on tuttu. Onko sulla ikinä ilmestynyt kukaan? Ei ole ilmestynyt, mutta kyllä mä siis aina koitan etsiä. Ja odotat. Odotan ja siis pilvet, niin kuin monta kertaa pilvet mä ennustan pilvistä. Kaikko mä näen siellä vähän, mitä mä haluan nähdä. Joo, siis sehän olisi loistava ennustaja. Nehän kanssa aina ennustaa kaikkea, mitä sä vaan haluat kuulla. Nimenomaan justi. Tulee tapaamaan tumman henkilön. Tulee tapaamaan, kaikki haluaa kuulla aina, että hei vittu, mä haluan nähdä tumman henkilön. Okei. Kiva, niin kuin, mä en odota ikinä tällaisia niin kuin tarot-tulkintoja itselläni. Mä oon saanut ainakin lukuisia tämmöisiä. No niin hähmäisiä, ei kähmäisiä, niissä ei ole niin kuin mitään järkeä. Ei ole mitään järkeä, että ne sopii tilanteeseen kuin tilanteeseen, mutta toi on aika spesifi. Tule tapaamaan tumman miehen. Ei, kun se on henkilö. Ai, se on, tule tapaamaan tumman henkilön ja sit tyyliin, tiedätkö, niin kuin seuraavana yönä saa jonkun unihalvauksen ja sit tiedätkö, kun siinä tulee se tumma hahmo kiipee sun päälle, vaikka se et edes haluaisi. Niin sit me on silleen, no niin, taas oli tää tumma hahmo. En nyt jotain uutta. Joo. Joo. Joo, en oikein tykkää. No sit on tämmönen kuin itsemuumiointi. Kiinnostuitko? Hyvä, mennään eteenpäin.
Ruumiin balsamointia on tehty ammoisista ajoista lähtien monissa eri kulttuureissa, mutta Japanissa buddhalaismunkit ovat harjoittaneet itsemuumiointia, joka aloitettiin jo eläessä. Mitenkä muutenkaan itsensä muumiointi voisi onnistua. Prosessi vaati paljon aikaa ja omistautumista, mutta sitähän näiltä munkeilta löytyi. Muumiointi aloitettiin 1000-3000 päivään kestäneellä nälkäkuurilla, jossa tarkoitus oli ainoastaan juuria, kaarnaa, siemeniä ja jopa kiviä syömällä kuivattaa kehoa. Juomaksi oli tarjolla urushiteetä, joka teki ruumiista myrkyllisen madoille ja hyönteisille. Viimeisen 100 päivän ajan munkki joi vain suolavettä, jolloin viimeisetkin rasvat ja proteiinit poistuivat kehosta. Kun päivät alkoivat vaikuttaa luetuilta, haudattiin munkki suolalla täytettyyn laatikkoon ilmaletkun ja kellon kanssa. Kun munkin ei enää kuultu soittavan kelloa merkiksi elossa olemisestaan, vedettiin ilmaputki pois ja hauta sinetöitiin. Ja ei siinä vielä mitään. Sitten odotettiin jälleen 1000 päivää, minkä jälkeen hauta avattiin ja tarkistettiin, oliko muumiointi onnistunut. Onnistumisprosentti ei ollut kovin korkea, mutta jos haudasta löytyi oikeaoppinen muumio, tiedettiin munkin saavuttaneen valaistuminen. Siis vittu, siis jotenkin nyt niin kuin alkoi just noin korppikotkat niin kuin tuntuu tosi normaalilta, että miksei se ole meillä niin kuin länsimaisessa kulttuurissa. Eiks vaan? Siis tähän oli sairas. Mieti, että siellä niin kuin aloitat sen kuolemisprosessin. 1000 päivää ennen tai 3000 päivää. Joo, ja se syöt jotain kiviä. Ja sit vedät vaan suolavettä. Lopussa, että sinusta tulee niinku tavallaan niin. Elävä muumio. Ja sitten sä menet sinne, hei yäk! Mieti, kun sä menet sinne boksiin, mutta sulla on kuitenkin se ilmaletku, kun pitää muistaa. Mieti, jos niin. Se menee tukkoon. Niin, no mitä vitun väliä silloin menee, ainakin toivoisin, että se menee. No ei, mutta muumiointi menee pilalle. Niin, no joo, totta se. Niin. Mieti se, mihin sä oot tähdännyt sun koko elämän ajan. Mutta mikä se on niinku se päivä, tai minä päivänä niinku sä vaan oot silleen, että ei vittu, nyt mä aloitan muumioitumisen. Vai onko siinä joku niinku ikäjuttu, tiedäksä, että niinku vaikka vanhasti, sit mä ymmärrän tota vähän. Mm. Jos on vaikka vanhoille ihmisille. No me veikkaisin, että tämä ei lähtökohtaisesti sille ihan lapsille. Niin. Niin, että siinä vaiheessa ei vielä ajatella, että päivät on luetut. Et siinä kohtaa, jos sä oot silleen niin kuin tosi heikko ja hauras ja sulla on semmoinen olo, että pian se tulee ja kuolema korjaa, niin sitten tossahan on niin kuin virikettä niillä loppupäivillä, kun pitää jos jonkinnäköisesti katsoa, kun on tietynlainen ruokavalio ja kaikkea, niin sit mä ymmärrän ton. Jotenkin sitä luulisi, että viimeisillä päivillä niin haluaisi vielä tehdä jotain muuta kuin juoda suolavettä. Ja syödä pikkukiviä. Eikö ei niin ole viimeisillä päivinä, ei saanut edes kiven murikkaa ottaa suuhun. Niin. Niin totta, tosi villi. Mutta sitten toisaalta tällähän myös varmistetaan se, että ne päivät todella on luetut. Koska jos ei vedä tuolla ruokavaliolla, niin me väitän, että ne päivät ei ole hirveän pitkät. Ei, ja siis niinku, mutta aika pitkään, niinku 1000 päivääkin, jos sinnittelet pikkukivien voimalla. Niin, siis sanotaan, että etsii kyllä mihinkään huvipuistoon enää tuossa vaiheessa lähde. No, mietin nyt sitä myllyä, kun ne lähtee tuolla liikenteeseen. Niin, mä mietin, että montakohan huvipuistoa tuollakin alueella noina vuosina oli useita kuuluu. No, just katoin niin, täällä. Siinä oli. Täällä onkin jo. Sijaitsi. Siitä päästäänkin top 10 huvipuistot, mitkä oli tää hima, eikö minkä lähellä. Minkä maa tää oli? Japanissa. Japani, joo. Joo, ne on tuolla Japanin lähellä. Mm. Joo. No, mutta oot siis sitä mieltä, että tämä on tosi hyvä tapa? En oo. Häh? No ymmärsikö me nyt ihan täysin siis väärin? Mun mielestä, niin kun, okay, kun mä koitan koko ajan, niin kun, mikä mä oon tuomitsemaan ihmisten niin kun, tyylejä, niin siis kaikki siihen asti, kunnes sä meet sen kellonkaan sinne niin kun, laatikkoon. Niin kaikki oli siihen asti ok. No siis no, periaatteessa, jos mun pitää jotain positiivista näistä hakea. Mähän on jumalauta ollut täällä niin kuin ymmärtänyt ihmisiä, mitkä tunkee niin kuin silmälaseja persereikää. Niin kai mä nyt ymmärrän saatana yhden munkin, ketä niin kuin menee kellonkaan jonnekin laatikkoon. Tai niin kuin, että sitä kohtaa mä en ymmärrä. Kaiken muun mä ymmärsin. Niin, mun mielestä se oli taas jotenkin kaikista normaalein tossa. Ai oli? Niin. No sä haluat vähän omaa tilaa. Mut meitä on ihmisiä niin moneen junaan. Niin. Tässähän sen taas nähtiin. Niin ja siis tiedätkö, kun me jopa välillä ihan siis niinku mietin tuota, että miten ihanaa se olisi. Mietin, kun se ei siellä ihan kaikessa hiljaisuudessa. Aina mikä kuulin, niin on se pieni enkelikello, mitä sä voit itse soitella siinä. Täällä ollaan vielä täysin siellä. No nyt kun noin sen puit, niin kyllä mäkin ymmärrän. Mä ymmärrän tonkin kohdan. Toihan on niinku kaikista se hellysin vaihe, kun sä oot yksikses olla siinä ja kellonkaan välillä. Kukaan ei häiritse. Niin. Ainoa, niin että sä voit häiritä muita, mutta muut ei voi häiritä sinua. Mieti nyt mikä tilanne. No voihan periaatteessa niin kuin siinä kohtaa
oi ei. Kato, kun kyllähän sä sitten niinku oot siinä ja lepäilet kaikessa rauhassa. Sit sä tunnet, kun joku alkaa vetää sitä pilliä pois, niin sit sä oot, vittu taas, kun se herätti ja sit sun pitää soittaa kelloa. Kirinkoli. Niin. Niin, totta. Et voihan tossakin tulla häirityksi. Niin, se on ihan totta. Mut siis toi niinku olisi vielä paljon kivempi, jos sinne saisi pientä snäkkiä ottaa mukaan. Mm. No mitäs sinne sit ottais? No en tiedä, joku tietkä pieni sipsipussi. Ei vaan ne pikkukivet. Ylähuuleen pikkukivet. Kiva pyöritellä. Niin. Siellä ihan aamupalaksi otan tuosta tuo vähän pienemmän kiven. Ei, mutta oikeasti nyt kun niinku, puhutaan totta, niin onhan toi ihan helvetin hirveätä. Onhan toi ihan kauhea. Joo. Ja siis toihan on tapa kielletty siis 1877, että ei se nyt ihan tässä... Niin, mutta yllättävän vähän aikaa sit. Niin. No äkkiseltään tässä kun lasken, niin en yhtään pysty laskemaan, miten kauan tuosta aikaa. 150 vuotta. Mm. Niin. Mieti. Niin. About sun niin kuin eli-ikä, paitsi että sä oot kuolematon. Eikö se ollut silleen? Se on just näin. Joo. No, miten sitten tämmöiset Fijin vapaaehtoiset kuolemat? Fijillä on tuhansien vuosien ajan elänyt erilaisia perinteitä harjoittavia kansoja, joiden tapoja eurooppalaiset valloittajat kauhistelivat. Fijiläisillä niissä ei tietenkään ollut mitään kummallista. Yksi varsin erikoinen kuolemaan liittyvä perinne on perheenjäsenten surmaaminen. Vanhemmat asuvat perinteisesti vanhimman poikansa luona, mutta yhteiselossa tulee hetki, kun jonkun mitta täyttyy. Tämä kuulostaa ihan siis niin kuin normaalta perä. Joko vanhemmat itse kertovat pojalleen, että ovat valmiita jättämään maallisen elämän, tai vaihtoehtoisesti poika ilmoittaa vanhemmilleen, että näistä on tullut liian suuri rasite. Sitten koko perhe kerääntyy keskustelemaan siitä, haluavatko vanhemmat tulla elävältä haudatuksi vai kuristavatko lapset heidät ensin. Itse kuolema ei enää ole asialistalla, sillä se on lyöty lukkoon siinä vaiheessa, kun jonkun mielestä hetki on koittanut. Hautajaiset ovat suuri juhla ja ne suunnitellaankin usein sellaiseen ajankohtaan, jolloin tarjolla on sitten paljon hedelmiä ja kukkia. Herättääkö mitään ajatuksia? Saanko mä taas niin olla silleen, että mä ymmärrän ton äskösen dietin, että tää menee nyt taas vähän niin kuin mun yli. Jos siellä arkussa makaaminen niin sen pillin kanssa, niin kuulostaa tosi kivalta. Tosi kivalta, ja miksei mun isovanhemmat saanut aikoinaan lähteä noin kuin Tiibetin munkit. Tää on vähän tämmönen niin kuin domino-efekti. Niin. Aina seuraava kaatuu siitä. Joo. Niin, että tää menee niin kuin vielä ton yli. Niin, tää menee sen yli. Joo. Tai niinku toikin, että mieti, että lapset saa päättää, että missä kohtaa vanhemmista tuli rasite. Mieti siinä vaiheessa, kun sä oot vaan, että heit mutsit nyt. Niin. Et tiedä oikeasti, että sä et viikannut näitä taas kunnolla näitä mun sukkia. Et niin. Nyt sun on aika lähteä. Niin. Sitten ollaan vaan silleen, no okei, että haudataanko elävältä, kuristetaanko, onko toiveita. Niin, sit sä katsot ulos ikkunasta, vittu, ei ole vielä kukat, niin kuin ei kuki, niin saanko 2 viikkoa elinaikaa. No joo, mennään sitten. Kun siinä oli niin kuin, että piti olla kukkasia ja hyvä sato. Ei ole vielä hirveän hyvä hedelmä. Joo, tai maa on jäässä, että tiedätkö, elävältä hautaaminen, niin sekin on sitten taas aika iso rasite, että olisiko sitten se kuristaminen. Mutta toi, että sä saat itse, ei, mä niin kuin, mä en ymmärrä. Aika paljon valtaa. No aika paljon valtaa ja toi, niin, mutta onko toikin nyt ihan hirveätä vittua, että sulta kysytään, niin kuin, että haluatko hei tulla eläväksi haudattuna, tai niin kuin, että vai saanko kuristaa nyt sut? No kumman sä valittet? No toi on muuten hyvä kysymys, tai kysymys ainakin. Kun toisaalta se, emme kyllä elävältä haudattu, se on ihan kauhea, hyi helvetti, eihän tota olisi pitänyt edes miettiä. Kyllä se ennemmin se kuristaminen, vaikka emme toisaalta tiedä, miten kauan siinä sitten kestää, mutta jos sillä on hyvä kuristusote, sille että se tiedätkö osaa ottaa kunnolla tosta niinku pillin päältä. No tiedätkö, tukkii oikein niinku. Niin, ei kai siinä kauan kestä, en mä tiedä. Ja siis tajuuhan siinä pitäisi lähteä nopeasti, että jos ei niinku, tiedätkö, tästä painat nämä niinku isot verisuonet. Älä jumalauta, niin. Siis mä oon niin herkkä ihminen, mä en pysty, mä en saa unta, vittua, että mä tulinkin taas tänne vieraaksi. Niin, mä oon vähän pahalla päällä, sulla on tosi oudot aiheet, tai mä en tiedä, millaiset sulla yleensä on. Äsken sä vielä tykkäsit näistä. No en mä nyt tykkää enää. Et? En, mut joo, siis niinku. Domino liikkuu. Domino liikkuu. Aika outo. Mut kumman sä ite valitsisit? Pakko valita toinen. Pakko valita toinen. No kyllä mä sit otan, että ne kuristaa mut. Joo. Tai eihän siinä ole muuta vaihtoehtoa. No kun ei minunkaan mielestä. Onhan se nyt ihan hirveätä vittu, jos on isot hautajaiset ja sä oot vielä ite niinku elossa siellä. Vittu haudassa makaat ja vaan silleen. No mutta ainakin hyviä hedelmiä. Totta. Niin. Niin. Jotain vieraat kuitenkin nauttii. Mut siis kiinnostais myös, sehän pääasia, että hautajaiset on hyvät juhlat. Mut siis kiinnostais myös tietää se, että jos näitä niinku sisaruksia on vaikka useampia, niin että käykö he sit vähän tällaista keskustelua, että hei, että olisiko se aika? Vai onko se vaan niin kuin, että joku on silleen, että nyt ihan oikeasti, että nyt, että toi riisi oli taas paskasti keitetty, että ei pysty. Mutta mä haluan niin kuin nähdä tässäkin hyvää.
ymmärrät näitä ihmisiä. Ymmärrän, joo. Joo, niin mä luulen, että on silleen, että taas kun vanhemmat on tosi vanhoja ja hauraita. Niin. Että silloin tää on vaan. Okei, että siinä kuitenkin odotetaan siihen asti. Niin mä nyt näin niin kuin itselleni uskottelen, että mä pystyn nukkumaan tänä yönä. Siis toi on kaunis tapa, että yrittää itsellensä uskotella. Eiköhän me voida sekin tuosta jossain vaiheessa sitten romuttaa. Musta lista. No hei, meillä löytyisi vielä mustaa listaa täältä. Voiko tämän mustemmaksi ja synkemmäksi mennä? Voi. Vielä kysytkin. Tämä on siis ehkä minun yksi lempiaihe, tai en tiedä voiko näistä edes valkata lempiaihe, kyllä tuo äskeinenkin oli aika kiva. Mutta täällä nyt siis laitetaan sitten järjestykseen yleisvituttavat asiat. Ja nämä aiheet on siis Vitutuksen maailmanlehden vuositilaajien kokoamia, ja meidän tehtävä on nyt sitten tehdä näistä se kovin kärki. Ja näähän on siis julkaistu ensin tuossa MV-lehdessä, eli Mitä vittua -lehdessä, ja nyt sitten heti perään Vitutuksen maailma-lehden vuosikerran tilaajille on tullut tämä kirjana kotiin. Siis onko sä keksinyt päästäs nää? En. Oletpa. Vielä kysytkin. En tietenkään. Nää on ihan siis vedenpitäviä listoja. Okei. Kuulostat epäilevältä. Siis eikö MV-lehti ole se niin kuin... Mitä vittua -lehti? Niin, se siis mitä ei niin kuin... Moottoriveljet-lehti. Ei. Mikä vitun muoto? Eikö siis se niin kuin, eikö se ole semmoinen niin kuin vähän provosoiva verkkosivu? Ei. Mitä? Eiku, se on vähän niin kuin tieteen kuvalehti. Ei, nyt sä kusetat mua. Siinä on vähän vähemmän kuvia. Okei. Okay. Joo. No niin, en mä kyseenalaista, vittu, mennään kuuntelemaan. Et se ole koskaan aikaisemminkaan kyseenalaistanut mitään, en niin älä aloita nyt jo. Joo, joo. Tää ei ole nyt se hetki. No mitä mieltä on näistä ihmisistä, jotka muistaa kuukausien päästä, että oot niille velkaa jonkun niin kuin silleen euro 50? Puhutaan silleen niin kuin tosi pienestä summasta. Niin, toi on, joo. Eiks vituta? No kyllä ne vituttaa, mutta ei ne niinku ehkä mulla mene listan kärkeen, kun en mä vittu lainaa kellekään ikinä rahaa. Niin tollaista tilannetta niin, ei pääse tuu syntymään. No miten sitten ne ihmiset, jotka ei maksa mitään pystyssä, jos puhutaan nyt siis silleen niinku oikeista summista? No se ne vituttaa. Niin. Ei, siis se on niinku, tiedätkö sä, kun tää on vähän semmoinen, mun mielestä kaverille ei kuulu lainaa rahaa, ettei tuu näitä, joo, tilanteita. Että sä joudut karhuamaan. Siis on ihan hirveetä, että sä karhuat vaikka jotain €200. Ja sit sä oot vaan silleen, että ei jumalauta, toi rontti ei oo maksaas. Niin. Mut silti mun luonto ei anna periksi, mun on pakko kysellä. Ja sitten samaan aikaan, mähän oon sen mun ystävän Mitä vittua -listalla. Niin. Se on vaan silleen, että vittu, mä en ymmärrä ihmisiä, ketkä kinuaa niin jotain €200 takaisin. Vittu, menis töihin, saatana. Vittu, kun kinuu. Jotain karkkirahaa. Niin, tiedätkö, tää on ihan... Jos on sulle karkkirahaa, niin sit miksi sä et maksa sitä? Nimenomaan. Mikä tässä on? Mutta ajattele, että näin niinku, et aina kun meillä on joku lista, että mitä me vihataan, niin me ollaan jonkun listalla, ketkä vihaa kanssa. Tai no, sehän nyt ei ole uutena. Me ainakin uutena. Tosi monellakin. Siis mä oon nähnyt, siis sä oot ollut munkin listalla joskus niinku ihan ykkösenä. Joo, me taidan tietää itse asiassa sen listan. Mut miten sitten semmoiset tilanteet, kun sä sanoit, että sä et lainaa kavereille rahaa, niin miten sitten tämmöiset tilanteet, että jos te vaikka sanotaan, että ootte lähdössä kaveriporukalla mökille, ja sitten tietenkin joku hoitaa nämä kaikki niinku varaukset ja maksaa safkat ja kaikki tällaiset, sitten sovitaan, että ne splitataan näistä myöhemmin. Ja sitten kun siellä pyytelee ne rahoja, niin sitten siellä on aina se yksi tyyppi, joka ei maksa niitä. Siellä on aina se yksi tyyppi, mutta tota noin, mä jotenkin niinku, onneksi nykyään on mobile pay. Joo. Niin mä oon aina silleen, niinku, mä oon aika jämpti sen suhteen, mä oon, että hei, nyt saman tien. Joo. Että mä en anna nyt sitä siimaa vittu sille yhdelle, ketä pystyy roikeltamaan sinne yökerhoon niinku, ja joo, seuraavana aamuna, ei mulla ole rahaa, mä join kaikki. Niin mä en anna sitä mahdollisuutta. Saman tien ne tilit, tai sit sä et satana syö ja nukut ulkona. Joo, tai sit sut kuristetaan tai sit haudataan elävältä, että sit sä voi. Nimenomaan nythän mulle tulee listalle ihan hirveästi kaikkia näitä uusia niinku uhkauksia. Mutta tämän siis podcastin tarkoitus ylipäätään niin on antaa ihmisille niinku uusia luovia ratkaisuja tämmöisiä tilanteita varten. Ja nyt mä katson kameraa ensimmäistä kertaa koko nauhoituksen ajan ja sanon, että mä niin kun sanon itse itseni irti. Sä et katso tällä hetkellä kameraa. Katokaa, mutta sun silmät on sielun kamera Suomen yhteiskuntaa. Joo. Okei, tää oli uusi. Ei, tuolla ei ollut mitään, tuossa ei ollut mitään. Ei tuossa ollutkaan, mutta ei ole missään muussakaan, mitä sä oot. Mutta mä en edes käynyt katsoa vittu kameraan päin. Eiti, äsken sä katsoit maahan. Niin, katoinkin. Sä et pysty katsomaan minua näin silmiin. Ei, mua hävettää oikeasti, että mä oon täällä. Joo, niin minuunkin. Tää on tosi rankka tää sun podcasti. Joo, no mutta olisitko ennemmin täällä vai tulisitko haudatuksen elävältä? Totta. Niin. Tää on ihan helvetin ihana paikka, toivottavasti saan tulla kakkoskaudellekin. Totta kai, aina on ovi avoin. No miten sitten ihmiset, jotka laulaa julkisilla paikoilla? Rasautteleeko? No ei ne nyt silleesti,
Mutta mä oon ollut kerran treffeillä yhden kundin kanssa, ketä alkoi niinku Stokkan kahvilassa laulamaan mulle. Ja se kyllä, niinku, mä en tiedä, onko se niinku vitutti, oliko tämä vitutuslista? Joo, kyllä. Joo. Niin ei se ehkä vituttanut, vaan se enemmän niinku hävetti. Joo, no mun mielestä ne on aika sama asia. Okei, no sit se mua vituttaa laulamaan ihmiset. Oikeasti. No varsinkin niinku yleisellä paikalla, onhan karaokebaari yleinen paikka. Niin se, että sä hakeudut karaokebaariin ja sun pitää aina laulaa, vaikka sä et osaa laulaa, niin kyllä mua alkaa vituttaa se. Mutta kyllähän sekin lauletaan. En helvetissäkään laula. Etkö? En. Miksi minusta tuntuu? Me ollaan muuten laulettu kerran yhdessä karaokea. Siis olemme se on mennyt televisioon. Niin onkin niin, joo, mutta se oli hyvä esitys. Meillä oli se, esitys. Totta, se oli show. Se oli show. Kaikkea. Siis mulla tuli vähän mitta täyteen, että siis tää on tosi tapahtuma. Mä olin erottajalla. Joo. Ja sit vittu, mä en tiedä, miten se kone oli apua mennyt rikki. Mutta on se karaoke-isäntä. Mä sanoin, että mua vituttiin sitä aamulla eniten se karaoke-isäntä. Me lisään tänne karaoke-isäntä. Joo. Niin ajattele, että se niin kuin Kimmelin Roviola-biisi tuli 2 kertaa putkeen. Sinun piti vetää se. Vittu, se kuulutti mut 2 kertaa sinne. Ekalla kerralla yleisö vielä jaksoi jotenkuten kuunnella, mutta tokalla kerralla ne lähti pois siitä karaoke-puolelta. Ja mua joo hävetti ihan helvetisti, vaikka mä olin ihan tosi humalassa. Ja toi on vielä ihanaa, että siellä kutsut niinku noita siellä kanssaolijoita niin yleisöksi. He on tullut ryyppäämään. He on tullut, mutta kyllähän se nyt kun yhtäkkiä Niko Saarinen alkaa laulaa karaokea, niin kyllä he parveili siinä. Ja oli kamerapuhelimet kädessä, mutta se ei ei sitty. Perseisen sujatanet ahmet ja ihmiset parveili. Joo, jo. Niin, mutta sitten kun tuli Enkore heti perään, niin he niin kuin lähti pois, että he ei sitten nauttinut täysin rinnoin. Ja samalla biisillä. Eikö äläpä? Niin sitten aamulla mä koin niin kuin silleen, että mua vitutti se niin kuin karaoke-isäntä, koska hänhän on meistä se, ketä on ollut selvinpäin. Joo. Että miksi hän antoi mun laulaa 2 kertaa? Mutta siis toihan alkaa kuulostaa ihan Williamin keikalta. Kun hän vetää samaa biisiä 7 kertaa putkeen. Totta. Niin, ja siis yleisöstä sanottiin, että se oli parempi keikka kylläkö, Williami. Niin joo, monet on kanssa itse kuullut. Siis toihan on vielä urbaani legenda. Kukaan ei oikein tiedä, että onko toi totta, että Niko Saarinen on vetänyt 2 kertaa Kimmeli Roviolla. Mutta tää on nyt hyvä tietää, että toi on ihan totta. No mitä sitten, okei, tää on mun ehkä kaikista pahin. Ihmiset katsovat videoita äänet päällä bussissa. Joo. Hankkikaa vittu kuulokkeet. Eikö tämäpä? Mm. Siis mun mielestä vittu ihan oikeesti, jos sulla on älypuhelin, niin vaikka sen mukana ei tule kuulokkeita, mutta se on niinku ihan perusasia. Joo. Sun ei tarvi laittaa siihen kuin oikeesti pieni piuha kiinni. Se on just ei maksa näin. Muutama euro. Eikö se on just näin? Niin, joo, kyllä mua ärsyttää niinku, tiedätkö, noi todella paljon. Ja sit varsinkin, jos jotkut niinku, tiedätkö, sä vielä niinku, vaikka pelaa jotain peliä, missä... Joo. Varsinkin tässä maailmantilanteessa, niin älä joko. Joo, niin ja sitten... Mm. Kyllä mä, niin kuin, mä jotenkin annan välillä lapsille sen anteeksi, mutta sitten jotkut aikuiset kun tulee, niin se mua niin kuin... Ja okei, mä, niin, no niin, tässä on 2 puolta. Ei ehkä jos sä katot jotain TikTokkeja nopea, niin, mutta sitten kun jotkut katsoo tai kuuntelee musiikkia omasta puhelimestaan niin, joo, että se vittu ei ole kuulokkeita, niin se on outoa. Eiks vaan? Ja siis tänään olin tuossa aamulla salilla ja siellä oli, tässä on siis nimi muutettu, mutta Juha Perälä oli siellä samaan aikaan. Ja hän siis kuuntelee omasta puhelimestaan niin musiikkia kaiuttimella. Ei kuulokkeilla kuin kaiuttimella. Niin mun mielestä sekin on vähän, että se nyt kuntosalilla, niin kuin, siellä jokainen, jos siellä soi semmoinen yleisesti musiikki, niin sitten se on ihan fine. Joku muu on päättänyt sen, että kollektiivisesti te vaan kaikista kuuntelette sitä tai sitten niillä omilla kuulokkeilla musiikkia. Ethän se nyt jumalauta laita sinne mitään niin kuin omia biisejä puhelimen kajarista. Ethän se niinku hädintuskin kuulet sen, mutta sitten kuitenkin se kuuluu semmoisena niinku ikävänä vinkunana. Ja varsinkin, jos toisella on vielä todella huono musiikkimaku, mikä Juha Perälällä kyllä on. Nimi muutettu. Niin, nimi muutettu. Joo, mä ymmärrän ton. Että toi on niinku justiinsa, niinku, tiedätkö, että miksi sä periaatteessa laitat sen päälle, kun sähän et kuule sitä. Niin, eiks vaan? Että sit, että jos sä haluat treenata musiikin tahtiin, niin laita vittu ne kuulokkeet. Niin. Mut sitten on just Juha Perälän tyylisiä... nimi muutettu tai tommosia, niin kuin, en nyt yleistä, mutta hänkin on semmoinen vanhan liiton mies ehkä vähän. Joo. Niin onko ne ollut sitten semmoisia, kato, että ei ole ollut kuulokkeita? No mutta kyllähän tässä maailmassa on jo. On! Et onhan hekin kuitenkin elänyt niin kuin tässä maailmassa jo jonkun tovin. Eikö totta on? Niin. Niin. Siis herra Jumala, on munkin mutsilla ja faijalla, niin onhan niillekin kuulokkeet. Ei niin on munkin, okei, en mä, niin. Niin kuin, ei me ymmärretä tätä, se vituttaa. Ei. Niin. Juha Perälä ja muut sen kaltaiset, niin vituuttaa. Vituuttaa. Ihan Juha vanhan liiton ihmiset. Ja sit me ollaan silti kuitenkin meidän vanhemmilla on kuulokkeet, mutta Juha Perälä ja ne muut sen ikäiset, niin niillä kun ei ole. Niin, no mutta sen niin kuin henkiset sen tyyppiset. Henkiset. Kyllä me kaikki tiedetään sen tyyliset ihmiset. Joo, me ehkä haettiin sitä sen tyylisiä. Niin, joo. Ehkä se ei ollut niin kuin sen, joo, näinhän se on.
No miten sitten ihmiset, jotka kokevat olevansa pyhimyksiä, koska lajittelevat muovijätteet? Vituttaako? Ei vituttaako. No vittu se ketään melskaa näistä. Mutta sehän tehnyt... et ole pyhimys kyllä muutenkaan. En olekaan. Niin. Mutta sitten jos mä teen vittu jonkun tämmöisen, että mä askartelen muovit eri roskikseen, niin mulla on lupa ilmoittaa siitä IG:ssä. Joo. Ja mähän vittu on tehnyt sehän isosti ja volyymilla. Joo. Mä vaan silleen, että aatelkaa täällä niska vääränä, kun mä laittelen pahvit, mä vien lehdet, mulla on sekajate ja nää, niin mä teen tätä välillä. Joo. Niin ei mua vituta lainkaan. Ei liity, okei. Okay. Joo, me en tota sanokaan tuohon oikeastaan yhtään mitään. Mut vituttaako sua? Ei vitut, ei vituta, siis tää ei oo. Tää aina katsot naapuri ja moikkaat, jos joku vie. Ja... joo, ja tää on siis, kato, kun tää on valmis lista, kun tää ei ole ollenkaan oma tekijä, muutenhan tilanne olisi ihan eri. No miten sitten ihmiset, jotka eivät lajittele, kun ei se kuitenkaan auta, koska Kiina ja Yhdysvallat? No kun mä kuulun sit tähän. Niin. Kans. No nää vituttaa minun ihan huolella. Ai. Joo, kato, kun mun mielestä se tilanne on se, että kun jos kaikki ajattelee, silleen, että no, en minä kun minä vaan yksi ihminen, tiedätkö, täällä ihan vitullisessa murhaiskeossa, niin ei vaikuta yhtään mihinkään. Niin kun kaikki ajattelee silleen, niin sitten kukaan ei myöskään tee sitä. No se on totta. Mä ymmärrän, että tuommoinen pieni liike voi saada aikaan ison liikkeen. Mutta esimerkiksi mua aina kritisoidaan, nyt mä en vie tätä roskiin. Tai niin kuin roskien lajitteluun, mutta vaikka niin kuin, että vittu kun se ostaa vaatteita. Totta vitussa ostaa vaatteita. Mä olen esiintyvä artisti, mä istun nyttenkin tässä niin kuin YouTube. Artisti yhtäkkiä. Joo, laulaja. Mä olen laulanut Kimmelin Roviolla 2 kertaa putkeen, niin mä saan sanoa, että mä oon artisti. Ja mä istun nytkin tässä videolla. Niin totta kai mun on niin pakko... Niin sulla on ostetut vaatteet, on vai ootko saanut? En oo saanut, niin mulla on ostetut vaatteet ja mulla on lupa, jos mä oon kakkoskaudella, niin mun ei tarvi istua tää sama reuhka päällä tässä. Joo. Niin mulla on lupa ostaa jumalauta vaatteita. Niin! Siis kuulitte! Niin! Niin, että seuraavan kerran, kun tuutte vittuille Niko Saariselle, niin miettikää kahdesti. Esiintyvä on... artisti kuitenkin. Mut kyllähän sullakin on vaihtuvat vaatteet. Et sä nyt voi sanoa, että... Keisari oot... uudet kuvia. Niin, mutta teillekö silleen, että, kyllä, niin kuin, että kyllähän säkin tulisit vähemmällä toimeen. Tulisin ihan varmasti. Niin. Ei siihen tarvitsisi kuin yhden tietkö teepaidan ja pitkät housut. Niin. Suomessa ehkä joku pitkä hihanen niin siihen vielä. Niin. Ja sä oot tänään laittanut ripsaria, niin ethän se sitäkään tarvii niin elääksesi. Niin. Ja senkin on ostanut. Niin. Vittu mikä mulkku ihan oikeasti. Kyllä olet... tässä niin kuin... Tuntee itseänsä niin paskaksi. Paitsi mähän en tuntenut, koska mä perustelin. Mulla on syy, mä oon esiintyvä. Niin, mutta mulla ei ole mitään syytä. Ei olekaan. Kun mulla ei muutenkaan niin kun mulla ei mitään titteliä, mulla ei oikeastaan ihmisarvoakaan, kun me on kuitenkin naisoletettukin. Mulla ei mitään paikkaakaan tässä maailmassa. Niin kuin, mikä me on oikeasti oikeutettu ostamaan jotain vittu ripsiväriä? Ja vaatteita ylipäänsä, sä oot radiojuontaja, niin vittu sä et edes näy minnekään. Ei kun just tää. Niin. Mieti, jos tääkin niinku kuvattais, niin sittenhän sillä olisi jotain väliä. Mutta kun ei edes kuvata mihinkään. Ei, mutta me voi nyt niinku äänellä kertoa, että mitä sulla on vaikka päällä. On ostetut vaatteet, on tommoset ruskeat ugit. Sitten löytyy, onko noin niinku harmaat, noin harmaat farkut? Joo. Eikö oki, joo, niitä on pikkusen käärästy, mutta on tosi kivannäköiset ja ei ole selkeästi hirveän vanhat. Ei ole, koska mähän sanoin, että mulla on perusteltua ostaa aina uusia vaatteita. Aina. Sehän siis pesee vaikka... Ei, siis mä pesen tosi harvoin vaatteita. Joo. Siis ja mä tykkään ostaa, mutta mä en tunne huonoa omatuntoa, koska on jenkit ja Kiina. Koska siellä on aina ihmiset enemmän käyttää kaikkea, koska siellä on, koska enemmän, siellä on enemmän ihmisiä. Siellä on enemmän ihmisiä, siellä on enemmän niin vaatekauppoja, niin tulee enemmän houkutuksia. Joo. Ja sit sulla on vielä, anteeksi, ei siis keskentää, ei muuten kuulija tiedä, mitä sulla on päällä, kun tätä tosiaan ei kuvata yhtään mihinkään, että YouTubesta ei kannata mennä katsomaan. Niin sit sulla on myös tämmönen niin kuin karvanen huppari, ja tämähän on tehty, onko jostain karhun karvasta? Onko suomalaista? Ei ole suomalaista, ja itse asiassa tämä on muuten ekaa päivää tänään päällä. Ihan uusi. No mietinkin, että siinä on vähän semmoinen, mutta sulla on oikeus, jota esiintyvä artisti, se on nyt sanottu, että se on tommonen hieno vihreä lippis. Yes. Joo, niin saatiin nekin nyt sitten tähän. Niin Niko Saarisella on oikeus. Pukeutua. Joo, menen tähän jonkun kansalaisaloitteen. Niko Saariselle ei vittuilla vaatteista. Ei, no, se on just näin. Joo, tulee, tiedätkö, silleen niin kuin naps vaan, niin siinä on 50 000 ihmistä on allekirjoittanut sen. Sulla on yli 100 000 seuraajaa. Ne kaikki niin allekirjoittaa sen. Eikö aivan ja ei varmaa. Ne halua nähdä sinun samoissa vaatteissa. Eikö niinpä? Niin. Että voisiko tulla jopa silleen, tiedätkö, että kun niin oletet, tai ihmiset maksaa yleveroa. Joo. Niin, Niko Saarisvero. Niin, taiteilijavero Saarisen Nikolle. Niin. No, esiintyvä artisti. Niin, esiintyvä artistivero. Eihän se olisi paljon, tiedätkö, jos jokainen laittaisi vaikka 10 senttiä vuodessa. Niin, kyllä me olisimme valmis maksamaan. Niin, me on maailma. Kerätään kolehtia. Laitetaan pystyyn. Joo.
No tota, miten sitten ihmiset, joiden mielestä burnout paranee elmukelmuilla ja vitamiineilla? Ja tässä en siis todellakaan viittaa erääseen blokkaajaan, joka kertoi, että burneri oli auttanut se, että laittoi vitamiinitippoja ja kääri itsensä elmukelmuun. Okei. En ole ikinä kuullut, että tämmöinen olisi. Joo, en ole, siis meidänkään toi oli ihan tuulesta temmattu. Mutta siis onko tämä oikeasti niin kuin joku on sanonut näin ääneen? Ehkä. Okei. No rikosoikeudellisista syistä niin en pysty kertomaan yhtään mitään. Mutta Juha Perälän pystyi heittämään juna alle. Ihan se oli nimi muutettu. Ah, niin, se oli nimi muutettu, se ei oikeasti niin, ollut se. Niin. No en mä tiedä vituttaako toi, kun mun vähän niin kuin mielenkiinto heräsi. Vitamiinitippoja elmukelmoa kohtaa. Niin, mä oon silleen, niin kuin, että mullakin on burnoutti. Mä oon tosi paljon esiintynyt tässä vuoden mittaan. Esiintyvä artisti. Niin jos mulla nyt auttaa saatana tähän oloon niin kuin se, että mä oon elmukelmussa ja vitamiinitipoissa, niin meinaan kokeilla. Joo. Ja se annettakoon mulle anteeksi. Sekin oikeasti. Niko Saarisella on oikeus. Olla elmukelmussa. Joo, ja vitamiineissa. Niin. Mut minun niin kuin vähän tietkö häiritsee tossa, koska me näen tossa semmoista pientä samanlaista klangia kuin näissä ihmisissä, jotka on silleen, että sä oot masentunut. No hei, piristyisit vaan vähän. Eikö okei, joo, nyt kun niin. Sä muotoilit sen noin, kato, kun välillä mäkin on vähän älyisempi kuin valtaosa suomalaisista, niin tulee mulle pitää välillä mutta Niko Saarisellakin on oikeus. Mulla on oikeus, mutta pitää tälleen vähän niin kuin, joo, niin joo. En ymmärrä. Toi on ihan vitun perseestä, koska itsellä on oikeasti ollut niin kuin ehkä vähän burnoutti, niin sit kun jengi vaan, no vähennä työntekoa. Joo. Ai vittu, silläkö se nyt lähtee, tiedätkö, jos se on niin kuin rulla pyörii jo. Joo. Et sit mä jään sinne himaan niin kuin vittu makaamaan ja silleen kelaamaan kaikkia juttuja. Joo. Niin vittu, että vituttaakin. Joo, mutta siis toi on sama tietkö, kun sanoo, että kärsii unettomuudesta. Meni sitä aikaisemmin nukkumaan. Mä vittu, kun ei tuu niin saatana tossukka vittu. Menisit sinäkin töihin vittu, ketään huutelee, että mulle yökaudet kirjoitat Instagramissa kommentteja. Menisit aikaisemmin nukkumaan. Joo. Tai et mulle. Ja toikin tiedäksä, niin kun, että kun ihmiset, että mulle auttaa alkaa aina, tiedäksä. Joo. Ei vittu. Oletko kokeillut huoneen tuulettamista? Ei ole tullut, teetkö mieleenkään? Kun toihan ei olekaan vittu jokaisella listalla, joka on, että oletko kokeillut näitä unettomuuteen? Mm. Niin just toi niin kun päteminen. Niin. Niin se vituttaa niin eniten. Ei tarvitse tulla huutamaan. Ei tarvitse tulla vittu huutamaan, niin. Jos sinä nukuit sillä, että tiedäksä, no en minä tiedä, millä ihmiset nukkuu. Vedit lääkkeet. Tai kun jotkut tulee, tiedäksä, mullekin. No siis, eikö jotkut tule oikeasti? Eihän täällä kukaan nuku millään mulla kuin lääkkeet. Hei, minä, kato, mä oon oikeasti semmoinen ihminen. Niko Saarisella on oikeus. Sitä lääkkeitä. Ja mä haluun ne niinku ilman, että ne olis reseptivapaita mulle, että mä vaan saisin kävellä ja sanoa, mitä mä meillä tarvin. Meillä on tää äkkiä kansalaishakemuksen. Ei, no niin, nyt, no niin. Että mun suusta tulisi jotain fiksua tässä kohtaa, niin kuin viimeinkin. Jännityksellä odotan. Niin tota noin, mä en käytä lääkkeitä. Joo. Tai mä välttelen niitä viimeiseen asti. Mutta sit jengi laittaa just mulle tosi paljon, että ota melatoniinia ja sitä, mitä haet lääkäristä, että itse sanoin näin ja näin. Niin tiedätkö, se vituttaa mua aina, niin että jengi tulee pätemään. Niin sit se vaikuttaa niin kun ihan luonnollisesti mun yöuniin, kun mä, niin kun, mua vituttaa ne kommentit. Joo. Et siis me just kräkättiin se, että mitä varten mulla on niin vaikeita uniongelmia. Mm. Niin se on se niin kun kumuloitunut vitutus. Mm. Se, että kun aina kun sä käyt nukkumaan, niin sulla alkaa tietenkin pyöriä mielessä ne kaikki kommentit siitä, että sä oot kärsinyt 6 vuotta unettomuudesta, mutta et sä et varmaan oo kokeillut tätä, että pitäisikö sun käydä jollain pienellä happihyppelyllä ennen kuin sä käyt sinne nukkumaan. Mutta siis tiedätkö, mä oon ainakin semmoinen, mä oon herkkämielinen ihminen, niin mulla jää vaikuttaa noin. Joo. Syö vaikka banaani ennen kuin niin. Syö vittu itse. Eikö tiedäksä, mä sanon, että justiinsa toi, niin kun mä aina mun unesta tai näytän jotain ouralukemia, niin jengi on aina vittu tulee niitä vinkkejä, niin mä sanon, et niin monta ihmistä ja vinkkiä, eikö mitä se menee, niin monta kun on vinkkiä on ihmistä. Vaikka, niin monta noin. Ei, kun niin monta ihmistä kun on, niin on vinkkiä. Joo. Niin tiedäksä vittu, just kun yksi käskee syömään banaanin, toinen vittu kiivin, yksi on sillä älä vittu syö mitään, yksi on sillä pätkäpaastoon, niin saat unta, mitä helvettiä mä teen, heitän, no ei, mä menen siinä satana arkkuun, niin kuin se tiibettiläismunkki, ja siis tässä makaan siellä 1000 päivää. Tässä on tää just, meillä on siis ratkaisuavaimet tällä hetkellä käsillä, pikkukiviä iltapalaksi sen jälkeen arkkuun. Joo. Ja ainoa mitä tarvit vittu kodin, niin kuin, ei tässä tarvi muuta kuin vetää se, kai niillä oli jotkut. No varmaan niillä, jotkut pikkukääreet siihen niin, laitetaan. Niin, pikkukääreet, niin tarvi satana miettiä vaatteita, pörröpaitoja, mitään. Ainoa niin. Mitä sä tarvit himaan, niin on enkelikello. Ihminen tulee hyvin toimeen vähällä. Toi on ihan totta. Ja miten tätä ei ole tullutkaan ajatelleeksi, koska siis ootko ikinä nähnyt mitään sen levollisempaa asiaa kuin muumia? Mm. Niin. Niin. Ja tossahan vittu, sä saat päättää itse sen asennon, mihin sä sit lopulta muumioidut. Niin. Mutta se, niin toi on sit tietysti vähän paha, kun itsellä ainakin puutuu kädet aika helposti sit, jos sattuu nukahtamaan.
Niin sitten, kun sä oot muumioitunut, niin sitten sä oot vaan samassa asennossa. Ja mä en pystynyt kahtaa selälle. En meekään. Joo. Mutta teet sä kuitenkin sitä, että sä välillä heräät selältä. En mä kyllä tee. Koska mun on aina välillä käynyt sillä tavalla. Okay. Ja sitten mä oon miettinyt, mitä nyt on tapahtunut, että käskeekö keho kuitenkin, että pitäisikö olla selällä. Mutta toikin on, niinku, mä oon siis tosi paljon tutkinut unettomuutta. Joo. Totta kai sä oot tehnyt tutkimuksia. Oon tutkimuksen, joo. Väitöskirja. Niin sanotaan, että pitäisi nukkua selälleen. Joo. Mutta tiedätkö, sit kun sä meet sänkyyn ja sitten niinku, on se yö, kun sä pyörit vaikka pari tuntia ja sit sä oot selällä ja oot vaan silleen, että vittu se tutkimus sanoo, että mun pitää nukkua näin. Joo. Ja et sit saa unta. Niin. Niin sit alkaa vituttaa sekin. Joo, ei. Niin. No mutta unettomuuteen liittyy vaan niin paljon vitutusta. Toi on ihan hirveen vaikee. No, miten sit kun sä pyydät ihmistä ottamaan susta, tiedätkö, kuvan? Niin sit se ottaa oikeesti vaan se yhden kuvan. Se vaikuttaa siltä, että se niinku ottaisi useamman, että se kestää aika pitkään, se zoomailuhetki, mutta sitten se lopputulos on se, kun sä saat sen puhelimen käteen, niin se on yksi kuva ja se on tärähtänyt. Vituttaa. Eiks vaan? Kuka voi niinku nykypäivänä niinku ajatella, että ihmisellä on vain yksi valokuva mahdollisuus, niin. että mun pitäisi nyt just tämä valokuva julkaista? Se ei ole mikään filmikamera. Ei. Mm. Ja siis se, että vittu, kun ihminen pystyy niinku 15 sekunnissa ottaa satoja kuvia. Niin. Eikö oikeasti pystyy, vittu, kun vetää näin peukalalla? Se pitäisi olla ihan silleen perusasia. Eikö, kato? Niin ihan. Menee ihan vitun miljoona pystyy ottaa selfieitä tälleen niin kuin, ja liikuttaa puhelinta. Mutta toi on muuten totta oikeasti. Että esimerkiksi nyt vittu jouluna, jos mä pyydän meidän mutsia niin ottaa valokuvaa musta, sit mä ajattelin, että ei jumalauta, nyt sieltä tulee hyvä kuva, teaks, että se on niinku... Kaksi minuuttia pyörinyt siinä, joo. Ja se kamera on käynyt ylhäällä alhaalla. Joo, silleen, että nyt se on oppinut vihdoin. Joo. Sitten se antaa sen mulle ja siinä on joku vittu arkkupakastimen kulma niin kuvattuna, niin mä oon vaan silleen, kiitos tästä, vittu, lisääpä joulukuva Instagramiin. Mun lempari on vielä se, että sit, kun siinä on se sormi silleen puoliksi ees. Mut näitä, joo, tai sitten niin vanhemmat ihmiset ottaa, niin kuin, okei, sä et voi pyytää ikinä ketään vanhaa ihmistä ottaa omalla puhelimella kuvaa, niin. Kun niillä on ne läpät. Joo. Tiedätkö, sehän on mitä siinä. Tämä kuva on niin musta? Vittu, avaa se läppä siitä. Toi on ihan sama, että jos se ottaisi tämmöisen niin kunnon järkkärillä kuvaa, ja sitten silleen, miksi tämä on niin musta, kun siinä on se suoja edessä. Niin. Toihan on ihan sama juttu. Ei, mun kävi ihan hirveän juttu. Se aiot sen nyt kertoa. No mä kerron sen toi suojajuttu. Kato, mähän... Niko Saarisilla on oikeus. Mulla on oikein. Kato, mä astin videotyki itselläni. Joo. Ja mä ihmettelin, että vittu, että se ei niinku vaan toimia ylikuumenee. Niinku, ja mä olin silleen monta päivää, mä olin vaan, että joo, tää on Samsung, että paska, että mä en pysty käyttämään tätä. Se oli vielä pakkausmuoveissa. No kiitos kysymästäni, kyllä. Tai siinä oli siis se linssisuojus, ja sit siinä linssissä oli vielä se muovisuojus. Joo. No totta kaihan se vittu alkaa kuumenemaan. Mä kaksi päivää vittu annoin sen palaamalle, että onko se niinku vanhan ajan laavalamput, että se vaan niinku pitää olla päällä tosi kauan, että se niinku lähtee toimimaan. Joo, lämpiä. Niin eikö sit piti ottaa ihan ne kotelot pois? Joo. Kiitos YouTubeen, niin pelastuin. Mut toi on myös ihan hirveet, että kun oletetaan, että ihmisen pitäisi niinku tajuta tommosia asioita. Tokihan siinä on myös ne ohjeet, mistä sen pystyisi lukemaan, mutta kuka niitä oikeasti lukee? Mut ei. Siinä kai sit ollut. Niin, no, mutta tai mielestä... niinku, mä en tiedä, mun mielestä siinä ei oikeasti lukenut, että niinku pitää ottaa se. Et niin. Se. Siinä ehkä ajateltiin, että kai ihminen tajuaa. No mutta ei pitäisi oikeasti ajatella tuommoista. Ei pitäiskään. Ja jos mä olisin amerikkalainen, niin mä olisin miljonääri nyt. Toi on muuten harvittain se kahden vuoden päästä. Niin. Mutta kuitenkin. Mutta siis kyllä mun mielestä pitäisi olla niinku kaikissa semmoista Ikea-tyyppistä oppaat, että mitään ei oleteta, vaan siinä on aina se hämmyinen ukko, joka tekee aina jotain ja sitten siinä niinku... Silleen tosi selkeät ohjeet, kun mun mielestä pitäisi olla johonkin dominokekseihinkin, pitäisi olla semmoista ohjeet. Koska ethän se vielä tänäkään päivänä tiedä, että pitääkö se pyöräyttää auki, pitääkö se syödä semmoisena niin kuin keksinä, pitääkö sitä nuolla se täyte ensin vai niin kuin mitä. Joo, niin olisihan siihen kiva tietää, että miten se on niin kuin aateltu oikeasti niin. Syötäväksi. Tai onko kukaan edes ajatellut yhtään mitään, kun se on tehty? Niin, toi on totta. Niin. Mä veikkaan, että se on kuitenkin silleen, niin kuin, että se pitäisi haukkaa kerralla. Ei! Vaan silleen, että et sä avaa sitä. Niin, niin. Mutta sitten minun mielestä se on semmoinen hauska leikki. Niin, ja sitten eikö jenkit niin kuin pudottaa sen maitoonkin? Joo. Joo. Mikä se oli muuten? Miten me päästiin tähän? Ei ole, kato mitään hajua, mutta ei meidän tarvitse sinne enää palata takaisin, kun me mennään koko ajan eteenpäin. Täällä olisi sitten vielä viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä tämmöinen, kun joku ei vastaa viestiin, mutta katsoo sun Instagram-storit. Tiedätkö, kun olet laittanut jollekin kaverille viestin, jossa on joku kysymys. Ja sitten hän ei ole vastannut siihen, mutta sitten sä kuitenkin näet, että se on kattonut sun niinku Instagram-storit vastikään. Siis, no kato, kun sitten taas periaatteessa niinku IG:ssä mä en näe sitä niinku kaverijuttua. Niin. Snapchatissa näkee, että sä oot lähettänyt jollekin snapin ja se ei avaa sitä, mutta silti se katsoo sun storin, niin vittu että rasauttelee. Niin. Siis aivan siis tää on oikeasti yksi pahimpia. Ja siis mietin vielä, että jos sun kaveri on semmoinen, että se on tällä sun läheisten kavereiden listalla, koska silloin sä näet, kun se on aika pieni lista. Joo, niin joo, sen näkee, niin, joo. Niin sitten, että jos sä näet, että se ei ole vastannut siihen sun viestiin,
mutta sitten se on kuitenkin käynyt sieltä yytsimässä. Joo, mun mielestä ärsyttävää. Eiks vaan? Mut sen takia niinku vastaan viestiin, mutta mun mielestä on myöskin vitun vittumaista nyt kun niinku mietin tällään, että miksi... Että niinku, sitä kytätään. Niin, miksi sitä kytätään, mut miksi joku laittaisi Instagramin kautta niinku toiselle viestiä? Ei kun siis katso, jos sä oot laittanut niinku ihan siis vaikka WhatsAppissa viesti. Aa niin joo, ja niin. Sit Insta, okei joo. Joo. Mä ajattelin, kato, että mä suutun siitä. Anteeksi, mä unohdin nyt, että nämä Ikea-ohjeet olisi pitänyt olla tässä. Eikö mähän sanoin sulle, että mä oon vähän tyhmä, että mulle pitää välillä niinku rautalangasta. Mutta joo, ymmärrän ton, mutta siis just toi, niinku, että mua ärsyttää myöskin ihmiset. Herran Jumala. Nyt tapahtuu jotain. Niin mua ärsyttää myöskin ihmiset, ketkä niinku ystävät laittaa vaikka viestin sulle niinku jonkun somen välityksellä. Joo, koska se on ihan eri asia vielä. Herra Jumala. Koska sulle esimerkiksi, kun pyysit mua tänne, niin jos sä olisit laittanut mulle IG:n kautta, mä en olisi vastannut. Joo. No mehän soitin. Kysyin niin toki ensin, että nukuutko keskellä päivää. Joo, mä en lue ikinä WhatsAppia. Mä inhoan kato WhatsAppia. Joo. Me tiedän sen, mutta sitten kun kuitenkaan ei halua, niin kuin, että, koska sitten me tiedän, että sä otat ne pienet kauneusunet yleensä päivällä, niin ajattelin, että sit, koska sitten et olisi kyllä täällä, jos olisin keskeyttänyt sun unet. Se on just näin. Mm. Ja mähän en säilyisi tämän näköisenä vuosikaudet, jos en nukkuisi aina välillä. No eikö just tää. Kun mä just mietin, että täytit sen nyt 27 vai mitä se täytit. Oh. No niin, seuraavallekin jaksolle tuut sitten. Tulee seuraavallekin kaudelle. Roskaposti. Lähetä roskapostia mustan listan WhatsAppiin 050-533-2205. Hei, täällä on sitten vielä roskapostiosio. Ei jumalauta. Ja siis kuin pitkä tää sun podcastin formaatio? Siis tää on tosi pitkä. Tää on niinku todella pitkä. Mutta mietin, miten pitkiä nämä listat on. Ja näitä listoja on niinku aivan tuhottomasti. Niin. Ja nämä kaikki pitää käydä nyt läpi niinku tänään, nyt tässä, sinun kanssa. Täällä on roskapostiin tullut tämmönen kysymys. 3 parasta paikkaa kätkeä huumeet. Itse on siis tykännyt säilyttää niin täällä niinku kengän täällä. Ei siellä ole oikeasti mitään. Eipä. Onko? Niin tää on niinku kysymys meille. Joo, kyllä. Tuleeko heti mieleen joku, että mihin laittaisit? En mä tiedä. Siis, no mä poltan röökiä, niin laittaisinko mä röökiä askiin? Mutta olisiko se jotenkin ilmeinen? Minä mä oon viemässä niitä, onko tässä niinku... No ei, sitä ei ole kerrottu tässä roskapostissa. En sitä varten onko tämän roskaposteja, niin. Kun nämä on ihan paskoja. Nämä on ihan paskoja. En minä tiedä nyt tässä. Kiva sitten, niinku, jos joku niinku, alkaa nyt salakuljettaa huumeita saatana röökiä askissa niinku, ympäri maailmaa ja sitten... No sehän siitä sitten saat syytteen. Niin, minähän se saa syyttää, kun mä suunnittelin tälläkin. Niin. En mä tiedä, mikä olisi sukan varsi niin näytiksä sitä, laittaisiko sinne. Tai en mä tiedä, millaisia määriä tässä nyt pitäisi kuljettaa minne. No ei varmaan ihan hirveästi. Mm. Mutta siis kun mä oon myös miettinyt sitä, että pitäisikö se olla mahdollisimman esillä. Koska siis en ole itse tehnyt tätä, mutta kaveri on tehnyt sillä tavalla, että kun festareille haluaa viedä viinaa, niin se on toiminut laittaa mahdollisimman esille. Että ei tiedätkö yritä laittaa sitä jonnekin niin aurinkorasvaputeleihin tai tämmöisiin, vaan sille, että kääräsee sen niin kuin, aikakauslehden sisälle. Ja sitten tiedätkö pitää sitä tuossa kädessä. Niin sitten kun se siinä portilla katsoo sen järjestyksen valvoja, että onko mitään, niin sitten nostat kädet siellä, se menee kivasti mukana. Ei se kiinnitä siihen mitään huomiota, kun se on ihan siinä hänen edessänsä. Niin, eli tässä niinku, jos sä mietit niinku vaikka huumeitakin, niin mitä sä koetat niinku justiin sitä, niinku lentokentällekin? Laittaa niitä laukkuja ja piilottaa ainakin puranapussiin tai Vittu, niin. Laitat omat satana essonappulat siihen omaan laatikkoon, että ne menee yksittäin siihen. Niin. Kukaanpa tulee ajatelleeksi, että onko toi tollo, niinku, että sillä niinku, ei ole niinku, huumeet takkia ja laukun seassa, vaan ne menee omassa siinä lokerossa. Joo, nimenomaan vielä, että otat niille se oman lodion. Niin. Joo. Siihen sillä, vaan. Oliko tässä neidin kaikki lääkkeet? On, kiitos. On, kiitos. On, kiitos. En tarvii oikeastaan mitään muuta. Niin. Näitä kunhan saan, niin kaikki on hyviä elämää. Mutta siis tuossa kun niinku, ei, niin esillä, niin mä sanon, mä muistan mun nuoruudessa oli niinku yksi mun lempielokuva toi... Henkien kätkemä. Ei. Mikä helvetin henkien kätkemä? Se olisi myös ihan loistava, jos laittaa henget kätkemään ne huumeet. Eikö, mikä se oli se elokuva? Julmia aikeita. Niin siinä oli täällä koulutytöllä yksi mun lempielokuva. Niin hänellä oli siis tämmönen iso ristikoru ja sitten hänellä oli niinku siellä kokkeli. Aa. Ja sitten hän aina veti. Niin sitten taas ehkä kellään tulisi mieleen, niin kun, että sä oot piilottanut pyhän symbolin sisään. Niin, no, mutta onko mikään pyhä enää tänä päivänä? Ei niin, ole. Kato, ne oli vanhat hyvät ajat, kun toi oli vielä ihan ok. Mutta siis mietin myös, että ihan hyvä paikka olisi kätkeä huumeet, niin että laittaa ne ihan siihen niin kuin pöydälle. Niin kyllä varmasti katoaa alta aika yksikö, etkä varmasti enää ikinä tule löytämään, niin se on tietenkin niin varma piilo. Niin, että sitten ne lähtee pitkäkyntisten matkaa. Niin. Mm. Mutta voiko tommosestakaan asiasta, niin kuin kelle sä alat suuttumaan, hei varastitko just mun huumeet tuosta pöydältä? Että sä et voi tehdä somessakaan siitä mitään juttuja ja numeroa.
että ikinä usko, mitä tapahtui viime viikolla. Mulla on näätiä kavereita. Satana läänet varasti mun huumeet. Mä aina säilytän niitä olavainen pöydän kulmella. No tuli 4 kaveria tänne ja joku varasti mun huumeet. Joo. Kun sä et voi tehdä tosta mitään juttua. Niin. Tai sit kun teet, niin sit poistat aamulla, kun tajut, että no ei tää ei ihan oikein kyllä mene tähän. Niin, no toi on kyllä joo. Toi on kyllä, noin muuten on vituttavia asioita. Asiat, mistä et voi avautua someen. joo. Mutta onneksi on aina se läheiset ystävät. Luen kiitos, sinne voi räntätä kaiken. Mutta aina sielläkin on se joku näätä, joka on silleen, että hei, tää ei oo ok. Tai näätä. Käytit väärää sanaa. Tai näätä, ketä ottaa screenshotit ja jakaa eteenpäin. Onks tämmöstä oikeesti tapahtunut? Joskus. Jotkut siis ottaa jopa tällaisia niin kuin näyttötallenteita niin. Ja jakaa ne niin kuin koko videot. Ja ajattele sitten, jos ne levii ympäri maailmaa niin kuin viihdelehtien sivustoille. Siis, mieti, jos siitä tulisi ihan hirveä juttu. Mieti, jos siinä olisi vaikka niin kuin joku silleen pääministeri. Niin. Mukaan, niin ne videolla on ihan kauhean tilanne. Ja sitten joukko viihdejulkiksi. Ketkä ei silleen osaa tanssia, mutta sitten ne vähän kuitenkin tanssii jossain yksityisasunnossa. Ihan hirveä, mutta onneksi noin ei käy kellekään. Mutta on ihan absurdi tilanne, ihan oikeasti siltä läheisistä kavereista, niin ei nyt kukaan. No ei, koska ne on vaan läheisille kavereille. Niin, no just näin. Vähän niin kuin tämä podcastikin, niin tämäkin on vaan läheisille kavereille. Hei kiitos, Niko, että olit täällä. Oikein mielettömät listat tuli ja nyt taas voi vittuuntua asioista enemmän ja tietää, että millä tavalla haluaa kuolla. Se on just näin ja mä luulen, että meillä niin kuin on varmaan lähtö lähellä. Joo, kyllä me kans veikkaan. Jotenkin musta tuntuu, että me suututettiin joukko ihmisiä. Joo, mutta kuristamalla molemmat. Joo, kyllä. Joo. Se on just näin. Kiitos, että sain tulla vieraaksi. Hei, kiitos, että tulit. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Powered by Casters.